Kiitos Joel. Minäpä katson tästä vielä saman tien sitten materiaalin näkyville. Eli tosiaan niin kuin Joel kertoi, uudet energiamuodot liikennevälineissä ja energiavarastoissa ja kirjoitusvirheineen näköjään tuossa otsikossa, mutta minulla on nytkin hyvä mahdollisuus parantaa iltaesitykseen tätä sille, että saan tuon otsikonkin oikein. Ihan lyhyesti kerron ensin, että kuka olen. Eli historia on semmoinen, että sivutoimisesti pelastuslaitoksen asioita tehnyt aika pitkään, yli 30 vuotta, 10 vuotta vähän yli erikoistutkijana pelastusopistolla, pari vuotta sitten jäin sieltä sitten muihin hommiin ja nyt sitten mietin tässä, kun tämä projektihan on aloitettu silloin, kun olin siellä virassa ja mietin, että kun tähän tilaisuuteen tulin ja Joel kysyi, että mikä tänne laitetaan nyt sitten niin kuin titteliksi, niin en oikein heti osannut vastata ja sitten päädyttiin tähän, eli tämmöistä pientä startup-yritystä luotsaan tässä ja ajattelin nyt sen verran ottaa yhden dian tästä, että kerron, että mitä tehdään. Tehdään työvälineitä hyökkäävää ulkoa sammuttamiseen ja tavoitteena vähentää ihmisten altistumisia ja myös sitä työn kuormitusta. Ja sitten toisena tämmöisenä ryhmänä niin akkupaloihin liittyviä asioita, litium-ioniakkuihin, siis sammutusmenetelmiä ja myös sitten muuta turvallisuutta siihen, mutta ei tästä sen enempää. Lähdetään liikenteeseen, mutta ei ihan noin nopeasti, lähdettiin jo vähän liiankin nopeasti liikenteeseen. Tämä koko juttu tähän julkaisuun, joka löytyy sieltä pelastusopistolta kirjastosta tai kirjaston kautta PDF-nä. Tokikin uudet energiamuodot liikennevälineissä ja energiavarastoissa ja alaotsikolla sammutustaktiikka ja tekniikka. Ja mitä tänään aion tässä läpikäydä tai käsitellä on litium-ioniakkuteknologiaa. Siellä julkaisussa jonkun verran käsitellään myös esimerkiksi autojen osalta kaasuautoja ja vähän muutakin, mutta meillä on niin rajallinen aika tässä, että täytyy napsia niin sanotusti rusinat pullasta, eli tähän olennaisimpaan asiaan keskittyä. Ja näin ollen niin me ollaan aika pitkälti tänään näiden akkuasioiden parissa. Mutta katsotaan pieniä liikennevälineitä, niin sanotusti micromobility, tuotteita, sähköfillarit, potkulaudat, niihin liittyviä asioita hieman. Sitten isommat liikennevälineet, eli käytännössä autot, mä oon ottanut sitten muun muassa trukit tuohon vaan niin kuin mainintana, sisällössä muuten ole trukeista sen enempi mitään ihmeellistä. Ja sitten kolmantena vielä isompana akkumuotona nämä energiavarastot, joita nyt sitten niin kuin tiedätte varmaan, niin tulee koko ajan sinne sun tänne Suomessakin ja täytyy sanoa, että me ollaan ehkä vähän niin kuin jälkijunassa sitten niiden turvallisuusasioiden suhteen sillä tavalla, että ei ole ihan ehkä pysytty siinä vauhdissa mukana, millä ne sitten tuolla yksityispuolella nämä asiat on edennyt ja kehittynyt. No sammutustekniikkaa ja vähän turvamenettelyjä koitetaan ainakin sitten vielä hipaista tuolla ainakin noiden sammutustekniikkaa ehkä kaikkien osalta ja turvamenettelyitä vähän vielä noiden energiavarastojen osalta. Hyvin lyhyt johdatus litium-ioniakkuihin. Meillä on kahdenlaisia litiumiin perustuvia energialähteitä. Toinen on paristot, ne on siis litiumparistot. Ja niissä on metallimuotoinen litium-sisällä, jos niitä palaa isommassa määrin, niin niitä ei päästä sammuttaa vedellä, koska se on metallipalo, kuten vaikka magnesium tai mikä tahansa muu. Mutta tänään me ei puhuta näistä sen enempää, vaan me puhutaan sitten ladattavista, eli niin sanotusta sekundääreistä litium-ioniakuista. Ja tuo ioni on olennainen osa erottaa nämä kaksi toisista, että litiumparisto on litium ja akku on sitten litium-ioni. Ja niissä on tämmöinen ionimuotoinen litium, eikä mennä siihen kemiikkaankaan sen enempää. Mutta sen verran voidaan katsoa, että tunnistetaan 3 peruskennotyyppiä. Eli akkuhan koostuu yleensä miltei aina, ei toki aina, mutta miltei aina useammasta kennosta. Ja nyt sitten meillä on sylinterikennoja, pussikennoja ja sitten tämmöisiä prismaattisia akkuja. Tuommoisia sylinterikennoja, mitä tuossa kuvassa, niin olette ehkä nähnyt
ihan yksittäisinä kennoinakin jossakin, esimerkiksi nyt otsalampuissa aika tavanomaista on, että voi olla tuommoinen sylinterikenno semmoisena. Näistä ei oikeastaan tarvitse meidän tietääkään hirveän paljon enempää muuta kuin se, että ne on niin kuin muodoltaan hieman erilaisia ja rakenteeltaankin. Sylinterikenno on tuommoinen kovapintainen, tuo pussikenno on yleensä semmoinen pehmeä. Se vaikuttaa hieman niiden palokäyttäytymiseen tai oikeastaan siihen, että mitä siellä paloissa havaitaan. Sylinterikenno, tuommoinen kovakuorinen, niin se poksahtaa verraten niin kuin selkeällä poksahtavalla äänellä avautuessaan. Pussikennossa ja prismaattisessa akussa ei ehkä ihan niinkään, mutta ne tulee vielä tuolla myöhemmin esille. Hyvä. Nyt jos mä saan tuosta vaihettua diaan ja tuommoisen videon käyntiin. Katsotaan siis video ja puhutaan sitten. Ja pikkusen peruutan tuohon niin vielä jos saan tuon pannerin tuolta pois ja pysäytettyä. Eli tässä nyt oli sitten oikeastaan meidän pelastusopiston aikaisista hankkeen testeistä ensimmäisiä. Tämä oli siis tämmöinen, tai oli niin sanottu tasapainolauta, jotka olivat kovasti muotia johonkin aikaan, ja sitten yksi tulipalo oli, jossa tämmöisen lataaminen oli se lähtökohtainen syy, niin tätä sitten tutkittiin. Ja niin kuin huomasitte, niin nuo kennot, jotka tuolla akussa on, niin ne poksahtelee, räjähtelee ja lentää palavia heitteitä ja tulee pitkiä pistoliekkejä. Ja se on oikeastaan semmoinen olennainen juttu, kun me ruvetaan miettimään, että mitä me tehdään tämmöisen litium-ioni-akkupalon kanssa. Mutta niin nyt sitten lähdetään katsomaan, että miltä näyttää näiden pienten akkujen niin tilanne. Johon nyt vaihtuu. Ei pitänyt mennä takaisin tuonne. Eli se, mikä tuossa tapahtui tuossa videolla, on nimeltään terminen karkaaminen, varmaan monelle jo tuttu ennestäänkin tämä termi. Ja se tarkoittaa tämmöistä kemiallista reaktiota siellä akkukennon sisällä. Tässä vaiheessa me ei puhuta vielä tulipalosta tai akkupalosta yhtään mitään. Ja itse asiassa se tulipalo on vain sivutuote tässä termisessä karkaamisessa. Ja niin kuin sanottu, se on kemiallinen reaktio, joka menee niin kuin askel askeleelta, eli se on tämmöinen ketjureaktio, joka tuottaa lämpöä, happea ja palavia kaasuja. Ja nyt kun mietit, että mitkä ne oli ne palaamisen perusedellytykset sieltä meidän ensimmäisistä sammutusopinnoista, niin nehän oli lämpö, happi ja palavia paineita, siis oli se nyt sitten kaasu tai mitä tahansa. Eli kaikki palaamisen perusedellytykset tuossa on kasassa. Tuo happi tulee vielä siitä kemiallisesta reaktiosta, siellä hajoaa tämmöisiä metallioksideja ja niistä irtoaa happea. Tokikin tuo happimäärä ei ole niin iso, että se kaikki muu asia palaisi tuolla hapella. Eli jos tätä hapen saantia rajoitetaan, niin se toki rajoittaa tuota palaamista, mutta se palaaminen ei lopu, jos siellä siis palaamista on käynyt sitä. Ja tuo ketjureaktio, kun lähtee käyntiin, niin jossain vaiheessa tullaan pisteeseen, jossa sitä ei pysty enää pysäyttämään, eli se menee sitten ihan loppuun asti. Ja mistä tuommoinen ketjureaktio lähtee käyntiin, niin sen kennon fyysinen, tai sanotaanko pahoinpiteleminen, eli riittävä fyysinen muodonmuutos siihen kennoon, tai sitten riittävä lämmittäminen, ja noin 100 astetta hyvinkin jo riittää, eli ei kannata saunoa noiden akkujen tai kennojen kanssa. Ja sitten niin sanottu ylilataaminen, eli ladataan sitä kennoa senkin jälkeen, kun se on jo
on jo niin sanotusti täynnä. Tuota yleensä estää semmoinen akuhallintajärjestelmä, mutta periaatteessa, jos se akuhallintajärjestelmä on rikki tai puuttuu, niin on mahdollista, että se kenno ylilatautuu, ja silloin tuo terminen karkaaminen lähtee siis käyntiin. No mistä me havaitaan tuommoinen terminen karkaaminen siinä akussa, niin siellä on tämmöisiä ihan aistein havaittavia tunnusmerkkejä. Se akku lämpenee, sitten se turpoaa. Se turpoaminen johtuu siitä, että siellä hajoaa erilaisia kemiallisia yhdisteitä osakomponenteikseen, ja sen takia siellä paine nousee, ja paine sitten taas turvottaa sitä akkua. Jossain vaiheessa se akun rakenne kun pettää, niin sitten kuuluu ihan semmoinen poksahtava ääni yleensä. Ja nyt sitten kun me mietitään, että me mennään palotilanteeseen ja epäillään, että siellä palaa litium-ioniakku, niin yksi semmoinen selkeä korvin kuultava ja havaittava tunnusmerkki litium-ioniakun palaamiselle on se, että sieltä kuuluu tämmöisiä poksahduksia, mikä johtuu niistä kennojen avautumisista. Ja kun se kenno avautuu, niin sieltä sitten purkautuu se sinne kertynyt paine, eli käytännössä kaasuja, ja se kuuluu sitten semmoisena suhinana tai pihinänä. En laittanut tuohon äskeiseen videoon, tai en ole ihan varma, että kuuluuko teille äänet sieltä läpi, mutta niin siinä kuuluu varsin paljon poksetta ja suhinaa, joka johtuu siitä, että ne kennot aukeaa ja sieltä sitten tulee niitä palavia kaasuja ulos. Ja tässä pitää vielä sanoa semmoinen, jotta ei se unohdu minulta sanoa, että on täysin mahdollista, että tuo terminen karkaaminen sinne akussa käynnistyy ja menee loppuun asti ilman, että missään vaiheessa tulee liekkipaloa. Eli ilman, että tulee missään vaiheessa silmin havaittavaa paloa. Se tarkoittaa siis sitä, että se prosessi kyllä käy siellä akussa alusta loppuun ja sieltä purkautuu paljon niitä palavia kaasuja, mutta syystä tai toisesta ne ei syty palaamaan. Ja yhä yleinen syy on se, että siellä ei yksinkertaisesti ole riittävää lämpötilaa, joka ne sytyttäisi palaamaan. Ja tämä on tietysti sitten meillä varsinkin suljetussa tilassa niin iso ongelma ja tuohon kaasujen palaamattomuuteen siihen niin vaikuttaa moni tekijä. Muun muassa niin sanottu akkukemia, eli mitä materiaalia se akku pitää sisällään, myös sen latausaste, eli matalalla latausasteella on todennäköisempää, että koskaan ei mennä siihen lämpötilaan, että syntyisi liekkipaloa. Toisin sanoen tämä akkupalo on oikeastaan vain seuraus tästä termisestä karkaamisesta, eikä sitä tule joka kerta. Samaan hengenvetoon voi vielä sanoa sen, että siinä termisessä karkaamisessa olennaista on se, että se tapahtuu siellä akun sisällä, ja se akun ulkopuolella tapahtuva liekkipalo, mikä me havaitaan niin kuin palotapahtumana, niin se ei juurikaan vaikuta sinne akun sisälle. Eli se, että minkä verran me niitä näkyviä liekkejä sammutetaan, sillä ei ole hirveän paljon sitä merkitystä, mitä siellä akun sisällä tapahtuu, koska siitä ei juurikaan johdu lämpöä enää takaisin sinne akun sisälle, toisin kuin missä tahansa tavanomaisessa tulipalossa, niin yleisesti ottaen sitä tulipaloahan ruokkii se liekki ja siitä tuleva niin kuin lämmön takaisin kytkentä sinne materiaaliin. No jos katsotaan ihan tämmöisenä yksinkertaisena kuvana tätä asiaa, niin meillä on akku, jossa on kennoja. Kennojahan siellä yleensä on enempi tai vähempi. Tässä nyt on voisiko tuossa olla parisenkymmentä, ja johonkin niistä yksittäisistä kennoista syntyy tämä terminen karkaaminen, eli ylilatauksen lämmön tai fyysisen rasituksen vuoksi. Ja siinä lähtee se terminen karkaaminen käyntiin, ja tämä termisen karkaamisen yksi ominaisuus on, että se nostaa tuon kennon lämpötilaa jopa useaan 100 asteeseen. Ja jos ei se lämpötila nousisi siinä kennossa, niin silloin meillä ei ole mitään ongelmaa. Tämä asia olisi sille, että se yksi kenno tussahti sieltä ja sieltä tuli vähän savua ja asia on sillä selvä. Mutta nyt kun tämä lämpötila yksittäisessä kennossa nousee, niin se saa aikaan sen, että kun siellä akussa on yleensä aina hyvinkin tiiviisti pakattuna ne kennot käytännössä toisiaan vasten, niin ne vieressä olevat kennot lämpenee myös.
ja ne lämpenee sitten niin paljon, että se terminen karkaaminen lähtee käyntiin myös niissä viereisissä kennoissa. Ja tämä lämmön siirtyminen kennosta toiseen on käytännössä se mekanismi, millä se terminen karkaaminen etenee siellä akussa kennosta toiseen. Ja tämä käytännössä jatkuu niin pitkään, kun siellä niitä kennoja on, tai sitten me jollakin tavalla saadaan sitä kennottoa riittävän paljon jäähdytettyä, että tuo lämmön siirtyminen kennosta toiseen on niin vähäistä, että se terminen karkaaminen pysähtyy. Ja tämä on vaikea operaatio. Vaikea operaatio sen takia jo lähtökohtaisesti, että yleisesti ottaen akkuvalmistajat tekevät mieluummin pieniä kuin isoja akkuja. Eli kennot pakataan käytännössä mahdollisimman tiiviisti sinne akun sisään. Ihan sen takia, että säästetään tilaa. Ja näin ollen, niin siellä akun sisällä välttämättä ole juurikaan tilaa sille jäähdyttävälle aineelle, ellei sitten käy niin, että tuo lämpö sulattaa siitä kuoret ympäriltä ja me pystytään sitten sitä kautta niitä jäähdyttämään. Ja nyt jo sanon tämmöisen noihin testeihin liittyvän asian, että internet on pullollaan erilaisia sammutteita ja sammutin aineita ja käsisammuttimia ja muita, joita suositellaan tai ainakin markkinoidaan litium-ioniakkupaloihin. Ja sitten siellä on kohtuu paljon testivideoita, jossa on paljon kennoja ihan paljaaltaan. Ja sitten sinne laitetaan sammutetta niille paljaille kennoille. Se on varmaankin ihan mahdollista saada se terminen karkaaminen pysähtymään sillä tavalla, jos pääsee niille paljaille kennoille sitä laittamaan sitä sammutetta. No joo, näin ollen niin semmoiset testivideot voi oikeastaan jättää niin kuin omaan arvoonsa, koska niin ei se akku yleensä ole meillä käsiteltävissä ilman sitä kuorta. Suojakuori aiheuttaa sen, että meidän on hyvin vaikea saada mitään sammutetta sinne sisälle. No katsotaan vähän esimerkkejä vielä jossain vaiheessa, että onnistuisiko se ja jos, niin minkä verran. Mennään näihin pieniin liikennevälineisiin. Mä otin tuossa on olemassa tämmöinen organisaatio kuin EV FireSafe, joita julkaisee mielenkiintoisia tilastoja näihin sähköliikennevälineisiin liittyen. Ja otin tuosta yhden tuommoisen tilaston, joka nyt on jo vähän tavallaan ikääntynyt, kun se on viime vuoden puoleen väliin, mutta uudempaakaan en löytänyt. Mutta tuostakin näkee jo sen, että vuonna 2022, kun on ollut näitä kevyiden liikennevälineiden paloja, niin siellä on 212 loukkaantunutta, 24 kuollutta. Ja 2023 ensimmäinen vuosipuolikas on ollut yli 500 paloa, joissa on ollut 138 loukkaantunutta, 36 kuollutta. Ja tämän haluan tuoda teille esille ihan sen takia, että jos me mietitään niin kuin henkilöturvallisuutta ja akkupaloja, niin sähköautot ei ole siinä kyllä mitenkään niin kuin merkittävä asia. Sähköautojen akkupaloista ei käsittääkseni, tai sanotaan näin, että ei ole vielä ainakaan tullut tietoon, että kukaan olisi menehtynyt sähköauton akkupaloista. Mutta näissä kevyissä sähköpillareissa, skoottereissa, sähköpotkulaudoissa ja niiden akkupaloissa, niin niissä kuolee ihmisiä vuosittain jonkun verran. Ja huolestuttavaa tässä on se, että tämä trendi on hyvin jyrkästi kasvava. Johtuu siitä, että näitä säilytetään sisällä, ladataan sisällä, mahdollisesti ladataan jopa yöaikaan, kun ollaan nukkumassa. Ja kun se akkupalo kun käynnistyy, niin se on hyvin nopea tapahtuma. Siihen ei kerkeä
varsinkaan kuluttajia paljon reagoimaan. Se tuottaa hyvin nopeasti paljon myrkyllisiä ja tainnuttavia kaasuja. Ja niissä kaasuissa on muun muassa hyvin korkea häkäpitoisuus. Ja tämmöinen laite jossakin kerrostaloyksikön eteisessä latauksessa lähtee palaamaan keskellä yötä, niin hyvin todennäköistä on, että ainoa reitti sille ihmiselle poistua on sinne parvekkeelle tai ikkunasta ulos, jos semmoinen on mahdollista. Mutta siitä oven kautta on kyllä hyvin vaikea sitten jo poistua. Niin kuin näitte tuon palon tuossa alussa, niin se on aika raju. Pelastuslaitoksen näkökulmasta tämmöinen vaikkapa sähköpolkupyörän akun palo, niin se ei ole välttämättä sinällään hirveän merkittävä asia, mitä me on polteltu noita sähköpolkupyörän akkuja, niin se on noin 15 minuuttia, minkä se palaa. Ja jos ajatellaan, että asiakas sen huomaa, soittaa hätäkeskukseen ja pelastuslaitos on paikalla, niin nämä viiveet yhteen laskien, niin siitä ei välttämättä sitä palosta ole hirvittävän paljon enää sen akun palaamisesta jäljellä, mutta toki se on saattanut levitä hyvinkin voimakkaasti jo ympäristöön, koska sieltä tulee niitä palavia heitteitä. Me on joskus mitattu jossain testissä, niin 18 metriä lensi se palava heite pisimmillään. Ja tietysti ne voimakkaat liekit, mitkä sieltä tulee, niin nekin on helposti semmoisia 1,5–2 metrisiä pahimmillaan. Joo. No pari lainausta tuolta ulkomailta. Vasemmalla puolella on Manhattanilta tämmöinen huoneistopalo, jossa 38 ihmistä loukkaantui. Ja kyseessä oli tavallaan yrittäjä, joka korjasi itse sähköpotkulautoja ja niiden akkuja yhdessä noista asunnoista, missä se palo sitten syttyi. Oikeanpuolimainen on Torontosta. Ja siinä sitten on tämmöisen sähköpolkupyörän palo metrossa. Ja nyt jos ajatellaan sitä ensimmäistä videoa, mitä katsottiin, että miten raju se palo on, niin eihän tuo nyt varmaan metrossa ole hirveän mukava asia, ainakaan jos olet itse tuossa samassa vaunussa. Ja tuolla sanotaan vielä, että litium-ioniakkujen palot on lisääntynyt 90% vuonna 2023. Se on aika hurja kehitys. Ja jossain vaiheessa tässä Yle uutisoikin näistä, niin koitettiin tuoda esille sitä, että missään pitäisi näitä akkuja säilyttää tai ladata poistumisteillä. Eli poistumisreitit pitäisi olla aina sillä tavalla vapaat, että niissä ei akkuja ainakaan ladata eikä säilytetä, eikä mielellään säilytetä lyhyiäkään aikoja. Omakohtainen kokemus Valtionrautateiden matkasta Helsinkiin joku aika sitten, niin istuin siellä ravintolavaunun yläkerrassa ja tein siinä toki töitä innokkaasti. Ja sitten nuorehko henkilö tuli semmoisen sähköpotkulaudan kanssa ja istui sinne ensimmäiseen penkkiin sen sähköpotkulautansa kanssa. Ja mä mietin siinä, että kun siitä en ainakaan keksinyt, että mitenkä sieltä muuta kautta pystyisi poistumaan sieltä ravintolavaunun yläkerrasta, kun sitä yhtä reittiä, missä se potkulauta oli, niin se tuntui vähän hurjalta se tilanne. Laskeskelin siinä mielessäni, että mikä osa siitä porukasta, jotka siellä oli, niin ehkä selviäisi hengissä siitä, jos se sähköpotkulauta syttyisi palaamaan. Ja meillä ei ehkä tähän ole vielä herätty. Olen kyllä aika monen liikennöitsijän koittanut olla yhteydessä, mutta toistaiseksi asiat ovat kuuluneet vähän kuuroille korville ja ei voi muuta kuin toivoa, että se ei tarkoita sitä, mitä aina ennen, että ensin pitää jotain sattua ennen kuin asioihin reagoidaan. Nämähän on siis käytännössä aika lailla kiellettyjä nämä tuotteet. Jos katsotaan tuosta seuraavalta sivulta, niin esimerkiksi Britanniassa junaanhan tuommoista ei saa tuoda ollenkaan, ja se on hyvin, hyvin kategorisesti kiellettyä, että näitä ei saa tuoda julkiseen liikenteeseen
Ja siitä on jo pari, no joo, tuo uutinen on itse asiassa kesäkuulta 2023, mutta siitä on jo aikaa, kun ne on niin kuin kielletty. Ja tuossa viime keväänä, kun kävin Englannissa, niin jokaisella rautatieasemalla on isot kyltit, että näitä tuotteita ei saa viedä junaan. Mutta meillä ei ainakaan toistaiseksi ole tämmöistä kieltoa tullut. No sitten toisenkin otin tuommoisen artikkelin tuossa. Tämä oli siinä mielessä jännä, että tämmöinen Bicycle Shop, joka korjaa näitä akkuja ja sähköpyöriä, palokunta oli sitten pidättänyt tämän yrittäjän. Se on erilainen meininki kuin meillä Suomessa. Meillä palokunta ei taida vielä pidättää ketään, mutta olivat siis pidättäneet tämän henkilön useista turvallisuuspuutteista johtuen. Eli toisin sanoen ottavat hyvin vakavasti nämä tämmöiseen niin sanotut micromobility-tuotteet ja niihin liittyvät ongelmat. Ja kyllähän näissä on ihan selkeästi trendi semmoinen, että hinta ja laatu menevät jossain määrin käsi kädessä. Ja isohko osa kuitenkin näistä ongelmista johtuu joko siitä, että niitä on itse niin sanotusti korjattu tai twiikattu niitä tuotteita, tai sitten vaihtoehtoisesti on ostettu edullisia tuotteita. En nyt tietysti Kiinaa voi niin kuin maana mainita, mutta jostakin ostettu edullisia tuotteita, joiden laatu ei ihan sitten ehkä ole sama. Ja näissä litium-ionikennoissa oikeastaan niin kuin se paloturvallisuus tulee hyvin suoraviivaisesti sen kennon valmistusprosessin puhtaudesta. Eli mitenkä niin sanotusti hygieninen se valmistusprosessi on. Ja tietenkin se puhtaus maksaa, eli kun tehdään hyvin puhtaissa ympäristöissä niitä kennoja, niin se on kalliimpaa kuin tehdään vähemmän puhtaissa. Ja siitä käytännössä myös niin kun kaikki epäpuhtaudet, mitä sinne kennoon joutuu siinä valmistusprosessissa, niin ovat sitten riski sille palamiselle. Okei, no joo. Mitäs kello on? Mehän ollaan hyvässä ajassa. Me ollaan tosi hyvässä ajassa. Hypätään tästä sitten autojen kyytiin. Ja tässä nyt on sitten yksi esimerkki tuolta Lahdesta, ainakin siltä suunnalta. Tämäpä saattaa olla ehkä viime kesältä. Mä lunttaan tuossa, jos mä ei tainnut olla päivämäärää tuossa uutisessa. Ei kun se on tänään 14.17, joo, mutta se ei ole kuitenkaan tänään. Tässä on tämmöinen Volkswagenin ID4. Ei kun Bussi, anteeksi. Joka on ollut yhteiskäyttöautona ja sitten sprinklerin laukeaminen käsittääkseni oli siinä tilanne, joka hälytti palokunnan paikalle. Ja autossa on verraten selkeitä muodonmuutoksia. Eli näyttäisi siltä, että siellä olisi niin kuin käytännössä jotakin räjähtänyt tuolla sisällä. Ja sitten tästä tapahtumasta muutama päivä myöhemmin, niin se sitten syttyy kokonaisuudessaan palaamaan se ajoneuvo. Ja nyt sitten, että mikä tuommoisessa autossa voisi tuommoisen räjähdyksen aiheuttaa, niin se akun termisen karkaamisen ulos päästämät palaavat kaasut, jos ne pääsee kerääntymään suljettuun tilaan, niin ne voi räjähtää. Ja yleisesti ottaen tuolla ulkomaisessa lehdistössä, tai miten se sanoisikaan, niin puhutaan niin kuin materiaalissa vapor cloud explosion, eli se on tämmöinen räjähdys, jossa on pilvessä sekä kaasumaisia että yleensä myös sitten aerosolimuotoisia tuotteita. Sillä ei ole hirveästi merkitystä, että minkä muotoisia ne on. Syytä on muistaa se, että se mitä sieltä akusta tulee ulos, niin jos ei se pala, niin se on hyvin herkästi syttyvää. Jos se pääsee kerääntymään suljettuun tilaan, niin
se ottaa ja räjähtää, kun se saa tai kun se pääsee syttymisvälille ja saa riittävä alkuenergia. Mutta mennään näihin autoihin tarkemmin. Tuossa oikealla puolella on kaaviokuva. Voi olla, että on niin pienellä, että ette saa siitä välttämättä selvää, mutta ei hätää, se on kohta 2 seuraavalla kalvolla isompana. Ja tämän halusin ottaa tästä julkaisusta esille ihan sen takia, että mehän ei välttämättä aina, kun me mennään sinne tilanteeseen, niin me ei tiedetä, että mikä se käyttövoima on siinä ajoneuvossa. Toisaalta me ei voida käyttää hirveästi aikaa sen asian etsimiseenkään, kun meidän pitäisi varmaan sammuttaa sitä palavaa ajoneuvoa. Ja oikeastaan kolmas on se, että me pystytään oikeasti myös niin kuin ihan aistihavaintojen perusteella erottamaan toisistaan polttomoottoriauton palo, sähköauton palo ja oikeastaan kaasuauton palo. Nyt en ottanut niitä videoita tähän, kun meillä ehkä aika olisi siihen riittänyt, mutta silloin kun sähköauto palaa, niin me on opittu tässä nyt jo tänään, että siellä syntyy painetta niissä kennoissa ja se purkautuu paineenalaisena, se purkautuu sieltä akusta paineenalaisena. Ja sähköauton akkupalossa se on hyvin selkeä merkki siitä, että kun me nähdään, että se liekki tulee auto alta ja on selkeästi purkautuu sieltä paineen alaisena, niin me voidaan olla aika varmoja, että siinä on sähköauton akkupalo. Itse asiassa toinen vaihtoehto on tietysti kaasupalo, mutta me pystytään nekin erottamaan toisistaan. Ja yksi vihje, tai oikeastaan 2 vihjettä on jo kerrottu siinä sähköauton palossa, niin se kennojen avautumisen tuottama poksahtelu on selkeä vihje siihen, että nyt siellä aukeaa kennoja, ja jos sieltä tulee sitten painealainen liekki, niin meidän ei oikeastaan tarvitse tietää automerkkiä eikä mallia, me pystytään ihan omin aistihavainnon toteamaan, että kyseessä on sähköauton akkupalo. Ja kolmas tietysti on, että jos nyt niin ei ole paineilmalaite päällä, että ei ole ihan siinä riittävän lähellä tai ei ole tullut vielä laitettua, niin jos sen enää tulee se haju, niin sen kyllä tunnistaa. Se on semmoinen hyvin metallimainen ja erittäin epämiellyttävä haju. No, tässä on sitten tässä kaaviossa, ja ehkä mä siirryn tuonne seuraavaan diaan, niin voidaan käydä tämä kaavio läpi. Ja tästä oikeastaan kuulin hirveän mielelläni myös kommentteja, mutta että me lähdetään liikenteeseen siitä, että me tullaan ajoneuvopalon keikalle, jossa on selkeästi liekillä palava ajoneuvo, niin me tarkastellaan, että miten se liekki purkautuu sieltä ajoneuvosta. Jos se purkautuu silleen tavanomaisen painovoimaisesti, eli lähtee niin omalla painollaan lämpimät kaasut ylöspäin menemään, mikä me on tunnistettu varmasti, kun me on nähty niitä, tai tunnistetaan varmasti, kun me on nähty niitä ajoneuvopaloja aika paljon, niin me voidaan olla hyvin varmoja siitä, että siinä on tavallisen ajoneuvopalon sammuttaminen kyseessä. Toki se voi silti olla sähköauto, tai se voi olla kaasuauto. Jos se palaa esimerkiksi sieltä hytistään, niin sillä ei ole sitä merkitystä, että kumpiko se on, se sähkö- vai kaasuauto. Ja sammutetaan niin kuin aina ennenkin. Mutta olennaista aina näissä nykyautoissa tai oikeastaan autoissa kuin autoissa, että tehdään etuviisto lähestyminen. Tarkoittaa siis sitä, että noin vaikka 45 asteen kulmasta. Ja miksi näin, niin oikeastaan pari syytä. Ensinnäkin sähköautoissa etenkin, niin ei ole täysin poissuljettu, etteikö se voi lähteä varsinkin palotilanteessa ihan itsestään liikenteeseen, ja näitä on tapahtunut. Jotta ei ole, jos se lähtee menemään eteen tai taakse omia aikojaan, niin ei ole jäämässä alle. Ja toisaalta sitten kaasuautojen ylipainoventtiilit saattaa purkaa sinne auton taakse, että ei olla sitten niiden tiellä. Jos liekki purkautuu paineenalaisena ja sieltä kuuluu suhinaa vihellystä ja nähdään, että tosiaan se liekki ei mene suoraan ylöspäin tai vaikka menisikin, jos se purkautuu, silti me osataan päätellä, että onko se paineenalainen vai vapaasti niin kuin purkautuva se liekki. Jos se on tämmöinen, niin sitten katsotaan sitä tarkemmin, että onko se tämmöinen yhdestä kohdasta tuleva jatkuva purkaus, joka viittaa kaasuauton ylipaino- tai lämpöventtiiliin,
vai onko se mahdollisesti tämmöinen voimakkuudeltaan muuttuva, niin sanotusti humppaava liekki. Jos se on jälkimmäinen, niin se on hyvin selkeä indikaatio, että siinä palaa sähköauto. Koska sehän ei se terminen karkaaminen ei etene siellä akun sisällä vakionopeutta, vaan se välillä kiihtyy ja välillä tietysti ne kennot lämpenee ja ne lähtee vähän niin kuin mikä milloinkin aina niistä kennoista liikenteeseen. Eli se palon intensiteetti, se purkautuvan kaasun intensiteetti muuttuu koko ajan. No jos me todetaan, että jatkuva paineenalainen liekki, niin suurella todennäköisyydellä kyseessä on kaasuauto ja sen joko paine tai lämpö aktivoituva ylipaineventtiili, mikä siis päästää sieltä kaasulinjasta sitä kaasua pois, jotta se ei oksaha se kaasulinja. No jos on kaasuauton suhteen tietysti, niin kuin minkä tahansa kaasupalon suhteen, niin annetaan kaasun palaa ja pidetään vaan huoli, että se ei leviä ympäristöstä. Että sitähän meidän ei kannata yrittääkään sammuttaa, koska sitten meillä on ongelma siitä palaamattomasta kaasusta. Annetaan palaa. No jos se oli tämmöinen aaltoileva se liekki, ja minä heitän nyt seuraavalle sivulle, niin me ollaan aika varmoja, että sähköauto akku siinä palaa. Ensimmäinen kysymys voi olla se, että onko paras vaihtoehto tehdä hallittu poltto. Toisin sanoen, ja tämä sitten, me voidaan varmaan 1,5 tuntia sitten tämän jälkeen keskustella, että milloin se hallittu poltto on oikeasti paras vaihtoehto. Mutta sitä voi miettiä, että onko se esimerkiksi ympäristö semmoinen, että jos se on ihan tuommoisen maaseututien vieressä ei ole yhtään rakennuksia, ihmiset ei altistu sille savulle, niin voi olla ihan täysin järkevä vaihtoehto se, että pistää tien kiinni ja odottaa, että palaa loppuun. Koska nyt kun me ruvetaan sitä sammuttamaan, niin me sitten sidotaan niitä epäpuhtauksia siihen sammutusveteen ja sitten siitä tulee semmoinen paikallinen kontaminaatio sitten siihen tien varteen ja varsinkin jos ollaan pohjavesialueella, niin voi olla huono juttu. Mutta jos sitten todetaan, että eihän me nyt voi ihan joka paikassa antaa, jossain meidän pitää tehdä tietysti operaatioitakin, niin sitten aloitetaan ulkoinen jäähyttäminen ja jäähytetään 0,5 tuntia ulkoisesti. Jos saadaan sillä tavalla sammumaan ja katsotaan niitä menetelmiä kohta tarkemmin, jos näyttää, että sammuu, hyvä, sen jälkeen jos se tarvitsee siirtää, niin siirretään semmoiseen paikkaan, missä se uudelleen syttyminen ei haittaa. Ainakaan aiheuta niin iso ongelma. Eli akkupalo, kun me saadaan sammumaan, niin sehän ei välttämättä tarkoita sitä, että se on sammunut lopullisesti. Siinä ei välttämättä näy mitään ulkoisia tunnusmerkkejä. Niin kuin normaalissa tulipalossa, niin jotain kytemistähän siellä toistaa edes lämpöä. Mutta tuommoisessa akkupalossa on täysin mahdollista, että siinä ei näy ulospäin mitään, mutta siellä on kenno tai kaksi, joissa se terminen karkaaminen on lähtenyt, se kemiallinen reaktio on lähtenyt käyntiin ja käynnistyy pikkuhiljaa ja hitaasti ja voi viedä monta päivääkin ennen kuin se sitten ryöpsähtää uudelleen. Eli sillä tavalla ei akkupaloa voi oikeastaan koskaan sanoa sammuttaa, niin että se ei syty uudelleen. Muuten kuin että ne kaikki kennot, jos on palannut, niin sitten voi sanoa, että sitten se ei enää syty. Okei, no jos se tuolla ulkoisella jäähdytyksellä sammuu, niin sitten siirretään turvalliseen paikkaan ja yleisesti ottaen olisi järkevää, että siirretään niin kuin saattaa sammutusvalmiudessa. Tarkoittaa siis sitä, että ei laiteta sitä hinurikuskia itsekseen sen auton kanssa menemään, vaan jos meillä on mahdollista, niin sitten sammutusauto lähtee siihen mukaan, että jos se syttyy matkalla uudestaan, niin sitten pystytään toinen. Jos on saatu jonnekin soveltuvaa paikkaa, mihin se voidaan jättää, niin jätetään jäähtymään. Ja jos se syttyy uudelleen, niin sitten voidaan miettiä sitä, että upotetaan veteen. Mutta ennen sitä niin mennään tonne, jos näytti siltä, että se ei sammu tunninkaan jäähdyttämisen jälkeen. Sitten voidaan miettiä tämmöistä akun kuoren läpäisevää menetelmää, jolla siihen akun kuoreen tehdään reikä ja siitä laitetaan vettä sisään, eli jäähdytetään sitä sisäisesti. Niin se voidaan tehdä sama homma, 0,5 tunnin jäähdytys tai vaikka 60 minuutin jäähdytys. Jos se sillä sammuu, niin sitten oikeastaan samalla tavalla saattaminen jonnekin, missä se saa olla se auto.
Tai sitten kolmantena vaihtoehtona, jos ei nämä muut menetelmät ole mahdollisia, niin yksi vaihtoehto on tietysti se, että upotetaan se veteen, jos meillä on siihen mahdollisuus ja heitetään paikka. Ja tämmöinen hyökkäyskuvio on tehty. Ja katsotaan nyt sitten noita sammutustekniikoita, mitä meillä on tarjolla. Nämähän tuli jo tuossa oikeastaan esille melko lailla kaikki. Eli ulkoinen jäähdytys tarkoittaa sitä, että me ei oikeastaan kosketa hirveän paljon siihen autoon, mutta me jäähdytetään sitä akunkuorta. Hyviä puolia tässä on, että se on turvallista tehdä, ei vaadi erikoisvälineitä, mutta teho on rajatumpi kuin näissä aggressiivisemmissa tekniikoissa, kuten akunkennon läpäisemisessä. Tai ehkä en tiedä, onko tuo aggressiivisempaa tuo upottaminen, mutta kuitenkin. No käytännössä meidän pitää aika usein tuota ulkoista jäähdyttämistä jonkun verran tehdä jollain tavalla, että me pystytään edes operoimaan siinä auton ympärillä. Sitten toisena menetelmänä on sen akun kennon tai kuoren läpäisy, jolla saadaan sitten sinne akun sisään mahdollisesti se vesi. Ja lähtökohtaisesti tässä on niin tehokkain jäähdytys luonnollisesti, koska se jäähdytysvesi menee suoraan sinne akun sisään ja tietysti vettäkin tarvitaan vähempi. Mutta ongelmia on sitten, että meidän pitää olla aika tarkkaan tiedossa, miltä se akku näyttää ja mistä se palo on. Ja toisaalta tämä on myös ehkä riskialttiimpi toteuttaa, koska niin siinä pitää olla hyvin lähellä sitä akkua ja vielä sinne sitten laittaa tavaroita sisään sinne akkuun, vaikka siinä yleisesti on aika isot tarrat, että älä sorki. Ja sitten uudelleen syttymisriski kasvaa, kun se laitetaan se akku täyteen vettä, niin siellä sitten tietysti se vesi alkaa aiheuttaa omia ongelmiaan sitten jatkon kannalta. Eli jos me saadaan tuolla läpäisymenetelmällä se sammumaan, niin on hyvin todennäköisesti syttyy sitten jossain vaiheessa uudestaan, kun se vesi siellä aiheuttaa omia korrosioita ja muita juttujansa. No, sitten tämä upottaminen, sillä saadaan myös aika tehokas jäähdytys. Se myös sitoo palokaasuja. Toki meillä pitää olla sellainen allas, mihin me se auto upotetaan ja siinä on oma prosessinsa, että miten me se sinne altaaseen saadaan siirrettyä. Ja todennäköisesti joudutaan ainakin ulkoista jäähytystä tekemään ihan jonkun verran, että me pystytään operoimaan se sinne altaaseen. Ja ongelma on tietysti sitten niin kuin pitkä upotusaika. No, mulla taisi olla näistä vielä erikseenkin. Eli tuossa on ulkoinen jäähdytys. No, tässä on opiston tuolta harjoitusalueelta kuvattuna tämmöinen siellä tehtiin aikanaan tämmöinen sähköauto akkupalosimulaattori, joka nyt on sitten ajatukset, sillä nyt voi testata tuossa, käyttää varsisammutinta siihen jäähdyttämiseen, eli viedään sinne alle ja jätetään siihen, että poistutaan raittiiseen ilmaan ja niin kuin sanottu, niin tämä ulkoinen jäähdytys me joudutaan yleisesti ottaa joka tapauksessa tekemään jossain vaiheessa. Mehän ei välttämättä pystytä oikein muuten operoimaan siinä auton ympärillä. Jos on ajatus vaikka, että siirrettäisiin jonnekin altaaseen, niin me joudutaan sitä alkuun kyllä jäähdyttämään. Muuten siinä ehkä palaa sammutushoususta lahkeet, kun operoidaan siinä auton ympärillä. Ja hyvä puolihan tässä ulkoisessa jäähdytyksessä on se, että se on helppo ja turvallinen menetelmä, mutta haasteet on rajallinen teho ja sitten tietysti kun me joudutaan sitä pitkään mahdollisesti jäähdyttämään, niin runsas käytännössä veden tarve. No siihen akun kuoren läpäisyyn on sitten taas pari tässä niin kuin menetelmää, tai sanotaanko näin ainakin työkalua. Eli tuossa oikealla on tuommoinen Rosenbauerin tekemä lävistysjärjestelmä, jolla lävistetään siltä auton alta se akku. Ja sitten niin tuossa vasemmalla on taas tuommoinen auton niin kuin hytistä käsin lävistäminen. Siellähän on siellä auton akun alla, siellä on hyvin suojattuna se akku, eli siellä on varsin paksu panssarointi. Ihan just sen takia, että jos te kesälomalla mökkitiellä sillä Teslalla ajatte kiven päälle, niin se ei ole suotava, että se saman tien syttyy ensimmäisestä kivestä palaamaan, vaan sen pitää kestää niin kuin joitain kolhuja sieltä alhaalta päin. Sen takia siellä on tosi paksu panssari.
Ja noita käsiin käytettäviä, lekalla lyötäviä lävistystyökaluja, niin niitä on tietysti ihan sieltä pohjan kautta ihan turha kokeillakaan, kun ne ei kyllä tietenkään sieltä mene läpi. Että niitä on pakko käyttää niin kuin hytin puolelta, jossa on se ohuempi panssari. Samoin tuo AVN Stingray. Mikä tässä nyt on ehkä hyvää näissä menetelmissä, niin on tietysti se, että sinne akun sisään saadaan se vesi menemään. Saadaan sitä jäähdytystä sinne. Ongelmien kohtina on ehkä se, että löydetään oikea läpäisykohta. Ja varsinkin sieltä hytin puolelta läpäistäessä, niin siellä on tietysti penkit ainakin edessä. Että siellä on aika vähän semmoisia kohtia, mistä me loppupelissä voidaan sinne akkuun koittaa mennä. Käytännössä ne vähäiset lattiatilat, mitkä on vapaana. Ne tarvitaan aika tarkkaa käsitysauton rakentaa. Tuosta Rosenbauerin tuotteesta joskus aina unohtuu sanoa se, että jos auto on kovin matala, niin sitä autoa joutuu ensin nostamaan, että se saa tuohon päälle. Ja käyttökokemuksia, mitä tästä on kuullut, niin se on vähän semmoinen, kerran kun se lävistää sen tosi paksun kuoren, niin sitten se on melko mahdoton saada ihan niin se käsivoimi pois enää se piikki, mikä tuolta tulee noin 300 baarin paineella, lyödään sen sieltä kuoresta läpi. No katsotaan tuossa vähän mallia. Otin Volkswagen ID-akkuun. Että miltä se sitten näyttää, että mitä me ollaan tässä nyt sitten tekemässä. Tuollahan ne on tuolla keskellä ne kennot, eli itse asiassa nehän tuollaisissa moduuleissa, tässä on nyt sitten 12 moduulia, eli 6 puolellaan. Ja nyt jos se akkupalo tässä akussa syttyy, niin se syttyy jossain näistä moduuleista. Mitähän meidän sitten pitäisi tässä niin kuin oikeastaan aikaan saada tässä prosessista, niin kuin tuolla jo aiemminkin sanottiin, nämä kennot täällä moduulissa, niin ne on kyllä ihan kylkikyljessä. Eli tietysti akkuvalmistaja koittaa säästää paitsi painoa, niin myös tilaa, ja nämä pyritään tietysti tekemään mahdollisimman kompakteiksi ne. Eli tavallaan niin kuin, toiveet siitä, että me saataisiin jotain jäähdyttävää sammutetta tuonne moduulin sisään ja niiden kennojen väliin, niin ne voi olla aika vähäiset. Ja nyt sitten, kun se on tuolla jossakin noista moduuleista se prosessi käynnissä, niin jos nyt mietitään sitten sitä lävistävää menetelmää, vaikka ensin tässä ja tuossa on päällä sitten, toivottavasti tämä minun hiiren liike täällä näkyy, niin päällä on tuo upper part of housing, niin kuin sanotaan tuossa tekstissä, eli tuommoinen päällilevy näyttää varsin ohuelta, eli tuolta puolen lävistäminen varmaan onnistuu ihan kohtuu hyvin. Sitten jos katsotaan tätä alempaa osaa täällä, missä on tämmöinen battery housing, niin tuossa niin kuin kuvastakin näkyy, ja se on ihan oikeasti tuommoinen tosi paksu se alumiini, ja se yleensä on toi housing tuossa, eli kotelo. Se on tosi paksu kotelo, ja sitten siellä on tietysti vielä niin kuin lisää suojausta. Eli altapäin lävistäminen vaatii kyllä ihan tosi järeän työkalu, että tuohon reijän saa. Sitten jos mietitään, että jossakin näistä moduuleista se palo on, niin lävistävässä menetelmässä niin meidän pitää melkein niin kuin keksiä jollakin tavalla, olkoon sitten lämpökamera tai mikä tahansa, että missä näistä moduuleista se palo on. Koska jos ajatellaan, että se on niin vaikka tässä nyt meitä lähimmässä olevassa nurkkamoduulissa palaa ja sitten me ihan toisesta päästä niin kuin lävistetään, niin voitte arvata, että sille alkuperäiselle palolle ei paljoa tee se lävistäminen, mutta saa aikaan toki toisen palon tuolla niin kuin toisessa päässä akkua. Ja tämä on se lävistävä menetelmä ylivoimainen hankaluus, että niin meidän pitäisi jollakin tavalla pystyä kartoittamaan, että missä se oikeasti se palaaminen on. Toki, jos me lävistetään väärästä kohdin, me saadaan toinen palo aika ja kokeillaan kolmatta paloa, niin tietenkin se tarkoittaa sitten sitä, että se palaa vaan voimakkaammin, mutta lyhyemmän aikaa, että nopeammin päästään tietysti tästä asiasta niin sanotusti eroon. Mutta tässä lävistävässä menetelmässä tämä on
selkeä ongelma. No sitten taas jos mietitään sitä jäähyttämistä muuten, sehän on varmaan aika selkeä, että me ei saada tätä jäähtymään niin hyvin, etteikö tuon moduulin kennot palaisi, mutta ei tarvitsekaan. Koska jos ajatellaan, että se on 12 moduulia, ja jos me saadaan jäähytettyä edes sen verran, että se palo ei hyppää tuosta siihen seuraavaan moduuliin, niin silloin meillä on niin sanottu voitonavaimet käsissä, koska on tietysti aika selkeä juttu se, että paljon parempi on se, että palaa 1 kuin 12 näitä akkumoduleita. Ja joskus mietitään sitä, että voiko sitä ulkoista jäähdyttämisestä olla mitään hyötyä, niin minä järkeilen sen ulkoisen jäähdyttämisen hyödyn siinä, että me saadaan tuosta järjestelmästä sen verran poistettua lämpöenergiaa, että se palo pysyisi tuossa yksittäisessä moduulissa ja annetaan tietenkin se yksittäisen moduulin palaa. No, tietysti upottamisessa toki sama homma, että jos me saadaan sen verran sitä jäähtymään, että se pysyy yhdessä moduulissa, niin se palotapahtuma on tietysti huomattavasti pienempi ja lyhyempi. Vähempi syntyy altisteita ja vähempi syntyy myöskin ympäristökuormitusta. No, katsotaan vielä tässä tämä upottaminen, ja pitäisikö meidän sitten pitää pieni tauko, mutta upottaminen viimeisenä, tuossa on kuvissa tuommoinen tanskalaisten niin sanottu kontti, jota he käyttää. Toki se ei ole niin kuin upotuskontti, vaan se on tuommoinen ruiskutuskontti, ja käyttävät yleisesti ottaen sen ajoneuvon siirtämiseen. Sen jälkeen, kun se on saatu sammumaan, niin voivat sitten siirtää tuommoisella kontilla, jossa koko ajan kiertää vesi ja se suihkuttaa vettä sieltä altapäin. Eli tekee tavallaan sitä ulkoista jäähdyttämistä. Mutta upottaa voidaan tietysti vaikkapa tämmöiseen tilapäisaltaaseen tai sitten jos meillä on jotain vaihtoilavalle rakennettuja järjestelmiä, niin nehän käy toki samalla tavalla. Ja hyvä puoli tässä upottamisessa on se, että kun se akkupalo siellä käy ja kukkuu, niin sieltähän purkautuu niitä kaasuja koko ajan. Ja nyt kun ne purkautuu tuommoisen niin kuin vesihauteen läpi tavallaan, niin niistä epäpuhtauksista tietysti iso osa jää siihen veteen. Tai, no en tiedä voiko sanoa iso, mutta joka tapauksessa osa. Eli ne ei ihan niin haitallisesti välttämättä on ne kaasut sen vesikuplituksen jälkeen. Toki tietysti sitten käytetty vesi on käsiteltävä sen jälkeen asianmukaisesti, ja se akku jäähtyy toki sitten ainakin sieltä altapäin, ja sitten kun se tavalla tai toisella jostain vaiheessa se vesi pääsee todennäköisesti, jos nyt ei sinne akun sisään ainakaan ihan heti, niin sitten sen ympärille niin jäähtyy joka puolelta. Tämäkään ei välttämättä ollenkaan sammuta sitä akkupalaamista, että ei tarvitse kauan käteen googlata, kun googlaatte, että Tesla Underwater Fire, niin löytyy kyllä hyviä videoita, missä esimerkiksi niin syystä tai toista Tesla on joutunut veden varaan, ja siellä sitten palaa sitten siellä veden alla. Ja muitakin esimerkkejä näistä niin kuin veden alla tapahtuvista akkupaloista toki löytyy aika nopeasti etsimällä. Eli saattaa hyvinkin jatkaa palaamista. Sitten jossain vaiheessa, kun se terminen karkaaminen pikkusen rauhoittuu ja akun sisäinen paine pienenee niin pieneksi, että tuo ulkoisen veden paine kasvaa isommaksi, niin sitten se tarkoittaa sitä, että sinne jossain vaiheessa menee sitten vettä sisään sinne akkuun. Se, että tapahtuuko se siinä palaamisen alkuvaiheessa, niin sitä on vaikea arvioida, mutta aika usein se paine, mikä sieltä akusta purkautuu, niin on aika kova, että vesi ei siinä alkuvaiheessa sitä paloa todennäköisesti kyllä mene sitä purkautumispainetta vastaan sinne akkuun. Mutta niin uudelleen syttyminen on tietysti riski tai oikeastaan selkeä ongelma sitten tässä upottamisessa siinä vaiheessa, varsinkin kun se menee se vesi sinne akkuun. Se aiheuttaa sille sitten käytännössä oikosulkuja ja korrosioita, ja niistä syntyy sitten lisää ongelmia. Mutta iso ongelma ehkä tässä upottamisessa on tuo pitkä upotusaika. Että jos se palo sammuu ja se otetaan saman tien se auto pois, niin on hyvin, hyvin todennäköisesti, että se kohta syttyy uudestaan. Ja tuo upotusaika pitää olla päiviä,
ehkä jopa viikkoja, koska sen pitää olla käytännössä niin pitkään upoksissa sen ajoneuvon, että se energia sieltä akuista purkautuu pois. Me pystytään pistämään suolaa tuohon, siis lisätään suolaa tuohon veteen, se lisää veden sähköjohtavuutta, mikä lisää sitten se akkujen purkautumisnopeutta, että sitä pystytään jonkun verran jouduttamaan, mutta silti niin se upotusaika pitää olla joka tapauksessa päiviä. Ja niin tietysti jos ollaan jossain ihan kaupungin keskustassa, niin sitten voi miettiä, että onko tämä se menetelmä, mitä kannattaa tehdä. Nyt niin Joelin kanssa oli puhetta, että jos menee toista tuntia, niin pidetään pieni tauko tässä suunnilleen tunnin jälkeen, niin olisiko se nyt? Sitten joo, voidaan pitää. Tästä muutama kysymys tullut tänne, niin nehän autoihin liittyen. Ehkä ne voisi tässä välissä ottaa ja sitten pieni huoltotauko ja sen jälkeen jatkaa. Eli täällä on Tero Miettinen kysynyt, että tuleeko näistä sähköautosta ongelmallisia vanhemmiten, kun ne akkuvehkeet ja suojalaitteet ja muut vanhenee ja sitten kun korjataan ehkä missä tahansa kyläseppien pajoissa sitten myöhemmin, niin miten ajattelet tätä ongelmaa sitten, kun nämä vanhenee ja määrät lisääntyy? Niin, meillähän semmoista niin kuin empiiristä tai niin kuin havaintopohjasta tilastotietoa ehkä vielä hirveästi ole, mutta todellisuushan on, että jokainen sähkölaite, niin jotka nyt tämänkin voisi ajatella, niin sitä vikautumistodennäköisyydeltä noudattaa niin sanottua ammekäyrää, eli se on niin kuin ammeen muotoinen käyrä, niin se alussa niissä on ne niin kuin niin sanotut lastentaudit, ja sitten kun se lastentautivaihe päästään ohi, niin se vikaantuminen tippuu sinne ammeen pohjalle, ja sitten kun sitä ammeen pohjaa jatketaan tarpeeksi pitkälle, niin jossain vaiheessa ruvetaan nousemaan sinne ammeen toiseen laitaan, eli vikaantuminen alkaa lisääntymään sitten sen iän myötä, ja siihen on ihan yksinkertaisia syitä, esimerkiksi niin kun paljon kun sähkölaitetta käytetään, niin siellä olevat juotokset alkaa pikkuhiljaa löystyä, ja kun tulee lämpölaajenemista joihinkin osiin, ja toiset osat ei lämpene samalla tavalla, niin sinne tulee jännitteitä. Ja nämä olleet niin kuin ihan yksinkertaisesti vain erilaiset komponenttien väliset liitokset tai juotokset pikkuhiljaa irtoaa, ja niistä tulee niin kuin noihin normaaleihin kulutuselektroniikkaan muun muassa niitä vikaantumisia. Ja ihan samalla tavalla olisi sitä mieltä, että kyllä tämä sähköautoasia noudattaa samaa kaavaa. Akuillahan on yleensä niin sanottu semmoinen niin kuin lataussyklimäärä, mikä jossain kerrotaankin, että kestää niin ja niin monta lataussykliä. Ja litium-ioniakuissa oikeastaan olennaista on se, että se lataaminen pitäisi tapahtua vielä tietyllä lämpövälialueella. Jos sitä ladataan esimerkiksi hyvin kylmässä, niin se merkittävästi vähentää sen akun käyttöä, eikä se johtuu siitä itse asiassa sitä, että siellä on miten se nyt tapahtuukaan, näin tämmöinen aivan kaveri. Jos te näette täältä, niin siellä on anodi ja katodi, eli plus- ja miinusosa siellä akussa, jotka on jotenkin niin kuin näin. Ja nyt jos sitä kylmässä ladataan, niin sitten siellä alkaa tulemaan semmoista sakkautumista, joka tarkoittaa sitä, että näiden anodin ja katodin välillä alkaa kasvamaan semmoisia vähän niin kuin noissa tippukiviluolissa niitä stalagmiitteja, niin samannäköisiä niin sanottuja dendriittejä, toki tietysti ihan mikroskooppisen pieniä. Ja jossain vaiheessa, kun se dendriitti kasvaa riittävän isoksi, niin sitten aiheuttaa niin kuin oikosulun. Eli kyllä se näin on, että ne akkukennot, niin ne pikkuhiljaa, niin kuin, miten se nyt sanoisi, huononee tai degeneroituu. Ja tietysti näkyy paitsi siinä, että siinä ei enää ole niin paljon niin potkua siinä akussa, niin myös siinä, että sitten se altistaa sille termisen karkaamiselle alkamiselle se ikääntyminen. Olipas pitkä selitys. Olisin voinut sanoa, että kyllä. Joo, kyllä. Hei, kiitos paljon. Sitten täällä on kysymys Aallon Petriltä. Onko kokemusta vesiverholiittimen käytöstä sähköautopalon ulkoisessa jäähdyttämisessä, jos sen sijoittaisi auton alle? No ei ole kokeiltu, on sitä joskus mietitty, että niin varmasti on niin kuin
joka tapauksessa tyhjää parempi, mutta että olennaista on se, että kun se on aika, niin kuin monessa autossa se on ihan koko sen pohjan kokoinen se akku, niin se pitäisi saada niin kuin sinne joka puolelle se vesi. Että jos katsotte sitä julkaisua, niin siellä esimerkiksi Helsingin pelastuslaitoksella tekivät nämä herrat ja saivat siitä innovaatiopalkinnonkin, niin tekivät semmoisen neliskanttisen putkiston, missä on käytännössä sprinklerisuuttimia, että suihkuttaa vettä sinne akkuun. Ja sillä saa niin kuin toki hyvän jäähdytyksen. Ja tietysti ehkä haittapuolena vähän, että se on pikkusen ehkä iso kuljettaa mukana, mutta kulkee varmaan sammutusauton katolla. Ja sitten tuossa varsisammuttimessa, niin sehän tulee niin kuin yhdestä suuttimesta, mutta se on taas niin kuin laskeskeltu sillä tavalla, että se menee niin kuin mahdollisimman laajalle leviää sinne. Taas tuli liian pitkä vastaus lyhyen kysymykseen, ja suora vastaus olisi ollut se, että ei ole kyllä koskaan kokeiltu, on joskus sitä mietitty, mutta mietittiin sitä sillä tavalla, että se ehkä tulee liian kapea se vesisuihku sinne sitten. Toki mitenkä päin se sinne sitten saisiko se asemoitua sillä tavalla, että se leviäisi paremmin se vesi. Joo, tässä joku seuraaja myös kommentoi vähän samaan tyyliin tätä. Sitten puhutaan tämmöisestä, että autossa etupenkkien alla ilmankierto on rööri, ja onko tieto, että jos sitä kautta laskee vettä, se pystyy upottamaan sitä, että se ohjaamo veden laskeminen voisi jäähdyttää akkuja? Joo, siis ohjaamaan, kun laitetaan vettä, niin mä kuvittelisin, että se nimenomaan päätyy tämän levyn päälle. Ehkä jossain vaiheessa. Nyt pitäisi melkein katsoa niin kuin sitä ajoneuvon rakennetta, koska ne on varmasti hyvin erilaisia. Ja toki niin kuin, tässä ei tämä nyt ihan siellä heti tarjolla, että tuohon ei pääse vielä jalalla polkaisemaan päälle. Tämä on siellä sitten muuta metallirakennetta vielä, mutta että menisikö se tuonne asti se vesi sitten jotain kautta, niin en kyllä ihan varmaksi osaa sanoa, mutta en pidä kyllä täysin mahdottomanakaan. Kyllä. Kyllähän tuossa on sen verran varmaan läpivientejä on, että pikkuhiljaa se saattaisi sinne mennä. Tämä olisi tehokas jäähdytys, ulkoinen jäähdytys niin kuin tämän levyn päälle, koska se on niin paljon ohuempi kuin tuo alapuolelle. Joo. Mulla tuli vielä itsellä semmoinen kysymys tähän mieleen, että jos se akku läpäistään ja sitä laitetaan vettä sisään ja se on tiivis paketti, niin sitä vettähän ei niin määrällisesti sinne paljonkaan mene ja näin, niin valuuko se jostain reiistä sitten ulos, että se vesi vähän kiertäisi, jos tehokkaammin se jäähdytys vai tumpataanko se vaan täyteen vettä se, mitä sinne menee ja sitten se vesi jää sinne seisomaan, niin minkälaisia rakenteita noissa akuissa sitten tämän suhteen on? Niin mä kuvittelisin, no joo, siis jos sinne lävistetään niin kuin vaikka yläpuolelta, niin tuo standardihan määrittelee tai vaatii sen, että tuommoisessa akussa on pakko olla paineenpurkumekanismi. Eli siellä kun paine nousee, niin siellä pitää olla joku mekaniikka, millä se purkautuu sieltä pois, jotta se ei niin sanotusti poksaa. Esimerkiksi Tesla on ratkaissut se sillä tavalla, että siellä suunnilleen ympäri koko sen akun, niin siellä on semmoisia tavallaan kumitulppia siellä akun niin kuin pohjalevyssä. Ja kun se paine nousee, niin käytännössä se sylkäisee ne tulpat pois. Ja sen takia se Tesla-akkupalo videolta katsottuna näyttää siltä, että se kaikki purkautuu niin kuin sieltä auton alta. Ja sieltä se purkautuukin. Että se on tietysti paljon turvallisempi kuin se, että se purkautuisi jonnekin sinne ohjaamoon esimerkiksi. Kyllä. Ja nyt jos sinne laitetaan sitä vettä sinne akkuun, ja jos se varmasti riippuu myös sitten siitä, että miten se on niin kuin osastoitu se akku, jos mitenkään, että pääseekö se sieltä niin kuin niistä osastoista toiseen se vesi, ja sitten mahdollisesti näistä kaasun purkausreijistä ulos, ja silloinhan me saadaan kyllä ihan tehokas jäähdytys, tai varsin tehokas jäähdytys. Että se on toki ongelma, että jos se jää se vesi sinne, niin sehän sitten vaan kiehuu siellä pois, jos ei se pääse sieltä ulos. Ja vaan kiehuu sieltä sitten pikkuhiljaa pois, ja sittenhän se luonnollisesti se jäähdytysteho on hyvin niin kuin rajallinen. Yes. Hyvä. Tässä oli kysymykset tähän. Jatketaan 12 minuuttia yli ohjelmassa. Lyhyt tauko tähän väliin. Joo, kiitos.
nyt sitten mennään näihin energiavarastoihin seuraavaksi. Ja itse asiassa tässä ei välttämättä hirveän pitkä enää olekaan. Ja olen ollut huomattavasti nopeampi kuin kuvittelin, yleensä ongelma on päinvastainen. Mutta energiavarastot ja lähinnähän meitä kiinnostaa nyt tässä tietysti jälleen taas nämä akkuteknologiaan perustuvat energiavarastot, josta tuossa nyt on kuvassa tuolta Järvenpäästä tämmöinen Fortumin akkuenergiavarasto. Toki nämä kuvat on jo joitain vuosia vanhoja, että siitä on aikaa, kun siellä kävin, että voi olla, että asiat on muuttunut paljonkin tässä välisessä ajassa, mutta periaatteet on varmaankin samat. Ja näitähän nyt sijoitetaan, näitä isompia energiavarastoja yleisin tapaan konttiratkaisu ja sitten aika usein myös sitten tavallaan erilleen muista rakennuskannasta, niin kuin nyt tässä Fortumin tapauksessa on tehty, mikä on hirveän hyvä. Toki rakennetaan myös olemassa oleviin kiinteistöihin jonkun verran, että kun katolle laitetaan aurinkopaneeleita, niin sitten tehdään niin kuin, tätä kuorman tasausta tämmöisellä energiavarastolla ja nämähän on nyt Euroopassa hyvin yleisiä jo ihan kotitalouksissa, ja niitä nyt alkaa ainakin joitakin on jo kovasti markkinoitu Suomessakin. Ja hyvä puolihan näissä on, että näistä saadaan tätä niin kuin energiaverkkosäätöreserviä, niin sanottua säätöreserviä aikaiseksi. Ongelmia tietysti saattaa tulla siinä vaiheessa, jos näissä nyt sitten tämmöinen terminen karkaaminen pääsee käyntiin. Noi energiavarastot on toteutukseltaan hyvin moninaisia, että ne ei ehkä ole sillä tavalla heterogeenistä, niin kuin ei kovin heterogeenistä kyllä autotkaan ole, mutta sanotaan, että nämä on ehkä vielä aika moninaisempia nämä toteutukset. Ja yleinen toteutus, tai ehkä yleisin toteutus on tämmöisiä niin sanottuja räkkejä, niin kuin tuossa oikean puolen kuvassa näkyy, eli siellä on tavallaan tämmöisiä, voisiko sanoa hyllyköitä, tai miksi niitä nyt voisi sanoa, jos tuo räkkitermi ei ole tuttu, mutta sitten siellä on moduuleita, jokaisessa räkissä näistä niin voi laskea yhden tuommoisen pystyseinän, noin pyöreät tuuletusaukot, niin siitä saapi selvän, että niitä saattaa olla 9 siinä, jos en ihan väärin laske, että siinä olisi 9 moduulia sitten päällekkäin. Ja nyt sitten yhdessä moduulissahan on kennoja jonkun verran, riippuen tietysti ihan siitä tekniikasta, mutta yleisesti ottaen sanoisin, että 3 ja 50 väliin on todennäköinen luku, että paljonko yhdessä moduulissa on sitten kennoja. Nyt sitten näissä tämmöisissä toteutuksissa niin on semmoinen riski, että jos täällä syntyy terminen karkaaminen, jossa varsinkaan ei ole lähtökohtaisesti liekkipaloa, ja vaikka sitä olisikin, niin se voi olla, että silti tuohon tilaan pääsee kertymään niitä syttymiskelpoisia kaasuja, ja sillä on tietysti aikaa sillä kaasulla myös sekoittua tuonne tilaan, ja happeahan meillä on siellä lähtökohtaisesti yleensä jo olemassa. Eli me voidaan aika helpostikin päätyä semmoiseen tilanteeseen, että tuohon konttiin syntyy syttymisvälillä oleva ilmakaasuseos. Toki sitä pyritään niin kuin ilmastoinnilla estämään ja sitten sen termisen karkaamisen havainnointiin perustuvalla ilmastoinnin tehostamisella, mutta esimerkkejä nyt on, että näitä savukaasu, tai sanotaanko niin kuin, kaasuräjähdyksiä on tapahtunut näissä konteissa. Ensimmäiset tapaukset, joita nyt on niin kuin taltioitu, niin oli ehkä tämä Arizonan Sun Valleyn räjähdys, jossa 4 palomiestä loukkaantui vakavasti, kun menivät avaamaan sen kontin oven. Ja se oli siis sitä aikaa, kun oli
ihan normaalia, että sanotaan, niin kuin, että ei ole mikään ihme, etteivät he tienneet, että mistä on kysymys, koska se oli niin uutta teknologiaa, että niin, tietoisuus tämmöisistä ei ollut vielä levinnyt juurikaan. Nyt mä saan seuraavan kuvatuksen tuossa. Eli tuosta palotapahtumasta sitten tämmöisessä räkkimallissa, niin tässä on itse asiassa yksi meidän aikaisempi polttokoe, ja niin asiakkaan luvalla on tätä kuvaa, ja näytän kohta vielä tuon videonkin käyttänyt. Ja nämä itse asiassa on mennyt tuonne meriteollisuuteen, tai oikeastaan semmoiseen matkustajalaivaan, joka seilaa tuolla Tanskassa Mantereen ja saaren väliä, kuljettaa autoja, ajoneuvoja ja henkilöitä, ja se on puhtaasti akkuvoimalla toimiva laiva. Siellä ei ole minkäänlaisia dieselkoneita tai muitakaan. Ja niin sitten me silloin vuosia sitten tehtiin aika paljon testejä, että miten tämä akkupalo saadaan haltuun. Ja syy, miksi mä oon ottanut tässä tämän kuvan, niin on se, että tämmöisessä energiavarastossa ei ole käytännössä eikä oikeastaan edes teoriassakaan mitään mahdollisuutta saada termistä karkaamista pysähtymään tuon yhden moduulin sisällä. Se on ihan varma, että se menee kyllä niin kuin päästä päähän se terminen karkaaminen siellä. Se on melko mahdoton yhtälö saada sitä siellä pysähtymään, koska käytännössä siellä on kennoja kylkikyljessä, ja kun on yleisesti vielä pussikennoja, niin kuin muistatte sieltä ensimmäisestä kuvasta, niin se on vähän niin kuin ottaa sitten täyden riisin A4-paperia ja koittaa sitten jotenkin kastella ne jokaisen paperin molemmat puolet sieltä sinne kun on pinossa. Niin aika hankala homma. Siis ne on hyvin tiukasti siellä toisiaan vasten, sinne ei saa mitään sammuttaa. Sisään me voidaan todeta, että se moduuli on menetetty ja se palaa loppuun, mutta se ei ole ongelma niin kauan kuin se ei leviä tuosta moduulista toiseen. Että jos ajatellaan, että peruutetaan vaikka tähän edelliseen, ja jos mietitte tuosta niin nopeasti laskette, ja tämä ei ole tietysti, kun tämä on otettu sitä puolesta välistä konttia, niin niitä moduuleita on todella paljon tuossa yhdessä kontissa. Ja jos sieltä yksi palaa, niin toki se tarkoittaa sitä, että kontaminaatio tällä kontissa on ihan hirveä, ja siivoaminen ja todennäköisesti niin kuin, asioiden korjaaminen on kovaa savotta, mutta toisaalta sitten niin kuin ympäristölle se vaikutus on varsin pieni verrattuna siihen, että toi palaa koko kontti. Eli ajatuksella sillä, että näihin niin kuin energiavarastoihin lähtee suhtautumaan sillä tavalla, että se yksi moduuli menetetään, mutta jos me saadaan sitä moduulia jäähdytettyä ja sen yläpuolella ja alapuolella ja sivulla olevia moduuleita jäähdytettyä sen verran, että se palo ei leviä niihin muihin moduuleihin, niin silloinhan me on tämä homma käytännössä hoidettu just niin hyvin, kuin sen pelastustoimi pystyisi ikinä hoitamaan. Ja näin ollen niin laitetaan käytännössä jotakin jäähdyttävää ainetta, olkoon se sitten vaikka vettä tai toinen, mikä nyt tulisi mieleen, mutta ei ole hirveästi tullut kyllä kokeiltua, niin 2 vaahto voisi olla niin toinen mahdollisuus, ja perustelen tätä ajatusta sillä, ja sanon, että voisi olla ja mahdollisuus, eli tässä on aika monta konditionaaliakin jo, mutta perustelen tätä ajatusta sillä, että se 2 vaahtoa saatetta saa ehkä paremmin pysymään tuossa pystysuorilla pinnoilla. Ja tietysti kun se saadaan siellä pysymään, niin se sitten pidempään toki myös jäähyttää. Eli nyt niin kuin tämmöisen energiavaraston palon sammuttamisen lähtökohtainen toimintamalli voisi olla esimerkiksi se, että ei mennä avaamaan niitä ovia, koska siinä työturvallisuusriski on kova, vaan jäähdytetään sitä ulkoa ja sitten käytetään sopivaa pisarakokoa, eli jotain vähän isompaa kuin pien pisara. Ja oikeastaan tästä otin yhden kalvonkin, mutta nyt ei jostain sitä lähtisiköhän se nyt käyntiin tuo video. No nyt katsotaan tämä video tässä ensin.
Pysäytän sen tuohon kohti ja toivottavasti nyt ääni kuuluu. Eli muutamakin syy oli, miksi halusin tämän videon näyttää, että oikeastaan on hirveän silleen kuvaava, että siitä näkee tuosta lämpökameran kuvasta, että kun se syttyy se yksi kenno tuolla jossain suunnilleen keskellä tuota akkumoduulia, niin sitten se leviää pikkuhiljaa. Ja niin kuin näitte, niin siinä vaahtoo tursuaa tuolta, jos ihmettelee, että mitä sieltä tippuu, niin se on siis vaahtoo. Toisin sanoen tuonne räkkiin suihkutetaan koko ajan vaahtoa, ja sen tarkoitus on, että tuo lämpökuorma ei leviäisi noihin muihin moduuleihin. Ja niin kuin näette, niin tuo lämpö leviää pikkuhiljaa siinä moduulissa siitä keskeltä molempiin päihin. Eli nähdään suoraan lämpökamerakuvasta, että tuo moduuli, se palaa kaikki ne kennot siellä ja ei siinä ole sen kummempata. Ja toisaalta sitten lämpökameran kuvasta tavallaan nähdään myös sitä, että se ei kuitenkaan sitten se lämpö niin kuin merkittävästi pääse leviämään noihin muihin moduuleihin. Ja sehän on se, mitä me tämmöisessä palotapahtumassa tavoiteltaisiinkin. Ja oikeastaan niin kuin sen osastoidun sähköauton akun kanssa, niin minä olen ihan hirveän tyytyväinen samaan suoritukseen, että se yksi moduuli tuhoutuu siellä, mutta se palo pysähtyy siihen, niin silloin me on saatu niin kuin jo ihan tosi hyvä vaikutus aikaiseksi, koska hyvin vaikea on saada sen kummempaa tai sen parempaa tulosta aikaiseksi, tehtiinpä mitä tahansa. Okei, no tuosta pisarakoosta sitten oikeastaan, tämä nyt on vähän sivujuonne, mutta jo meinasin alun perin hypätä tämän tian yli, mutta koska meillä nyt aikaa näyttää olevan, niin me on keskusteltu tässä seminaarissa, tai jotkut ovat keskustelleet paljonkin pisarakoosta, en ole itse hirveän aktiivisesti siihen ottanut yhteyttä tai osaa siihen keskusteluun, mutta pisarakoosta on paljon keskusteltu, ja meillähän on vallalla tämmöinen ajatus tämmöistä 0,3 millimetrin pisarasta, mikä on hirveän hyvä pisara, eli tämmöinen pienpisara, sumumainen pieni pisara, se on hirveän hyvä niin kuin savukaasujen jäähdyttämiseen. Ja perustuu tietysti siihen, että niin kuin aina sanotaankin, että kun litra vettä jaetaan noin pieniin pisaroihin, niin niiden pisaroiden yhteenlaskettu ulkopinta-ala, niin sehän kasvaa valtavan isoksi tokikin, mikä on sen jäähdytyksen kannalta luonnollisesti edullista, johtuen siitä, että sen pisaran pinta-alan suhteessahan se ottaa siitä ulkopuolisesta tai ympäröivästä kaasusta niin kuin sitä lämpöenergiaa itsensä. Ja mitä enemmän sitä pinta-alaa on, niin sitä nopeammin se pisara haihtuu, ja niin kuin kaikki varmaan tietää sen, että se veden lämpeneminen ei ole se, mikä sitoo niinkään paljon sitä energiaa, vaan nimenomaan se faasimuutos, eli silloin kun mennään vedestä haihdutaan kaasuksi, niin siihen faasimuutokseen, siihen nimenomaan vedestä kaasuun siirtymiseen, siihen se suurin osa siitä lämmöstä sitoutuu. No toinen, mikä ehkä unohtuu tuosta 0,3 pisarasta ehkä sitten sanoa, tai en ole ihan varma, onko unohtunut tai tullut sanottua, mutta miksi se on myös hirveän hyvä savukaasujen jäähdyttämiseen, on tuo vajoamisnopeus. Eli kun se on niin pieni se pisara, että kun se ruiskutetaan ilmaan, niin se hyvin hitaasti sitten vajoaa pikkuhiljaa niin kuin maanvetovoiman vaikutuksesta alaspäin. Ja tämähän perustuu siihen, että kun me tätä isompi pisara, kun sitä lähdetään pienentämään, mä otin tuonne tuommoisen peruskoulumatematiikan taas, kun nyt lukiomatematiikan kuvaa muistiksi siitä, että se pisaran tilavuus on suhteessa niin kuin 3 potenssiin tuosta sen pisaran säteestä. Ja sitten tuo pinta-ala on toiseen potenssiin, ja toki poikkipinta-alakin, siis jos sitä halkaistaan tämä pisara, niin se poikkipinta-ala on, otetaan tuo 4 tuosta pois, niin saadaan sen poikkipinta-ala. Ja nyt se poikkipinta-ala on se, mikä vaikuttaa siihen ilmanvastukseen, että kun se pisara tippuu pikkuhiljaa, niin sillähän on tietty ilmanvastus. Eli nyt kun me pisaraa pienennetään, niin sen massa, joka vetää sitä maata kohti tavallaan, tämä aiheuttaa sen
maavetovoiman, niin se pienenee huomattavasti nopeammin kuin tämä poikkipintala-ala, joka aiheuttaa sitten sen ilmanvastuksen. Ja näin ollen pienet pisarat vajoavat huomattavasti nopeammin kuin isot pisarat. Ja sehän tarkoittaa sitä, että mitä hitaammin se pisara vajoaa, niin sitä pitempään se on siinä kuumassa kaasukerroksessa ja kerkeä jäähtyä kokonaan pois. Eli saadaan maksimaalinen hyöty siitä pisaran niin kuin jäähyttävästä vaikutuksesta, kun se kerkee kokonaisuudessaan vaihtua. Mutta sitten kun me lähdetään pintoja jäähdyttämään, tässä on hollantilaisten tekemää tutkimusta, muun muassa tämmöinen When Water Goes Up in Smoke, niin silloin me tarvitaan isompi pisara. Ja se johtuu oikeastaan siitä, että ensinnäkin tuo pienen pisaran savukaasujen jäähdyttämisessä tärkeä yhteispinta-ala, niin sillä ei ole merkitystä, koska me ei olla oikeastaan savukaasuja jäähdyttämässä. Se jäähdyttävä vaikutus, mitä me halutaan, niin se ei tapahdu siinä pisaran pinnalla, vaan siinä vaiheessa, kun se pisara läpsähtää sinne pintaan, mitä sen pitää jäähdyttää, niin olennaista on se, että minkä kokoisen märän länti se pisara tuo siihen jäähdytettävään pintaan. Se on niin kuin olennainen, koska siinä se pinnan jäähtyminen tapahtuu. Ja se on niin kuin kaksiulotteinen, kun tuo pisara tietysti pyörää pisara siellä kaasun seassa, niin se on kolmiulotteinen. Eli niin kuin, sen takia me ei tarvita niin kuin pientä, tai meillä ei ole mitään hyötyä niin kuin pintojen jäähdyttämisessä siitä, että meillä on kovin pieni pisara. Ja toisaalta sitten, niin jos meillä on kovin pieni pisara, niin kuin te olette tuolla painepesurilla pessyt jotakin, niin vaikka autoon, niin ottakaapas 3 askelta vaikka taaksepäin siitä auton vierestä sen painepesurin kanssa tai 4, ja koitatte sieltä pestä, niin huomaatte, että ei se enää oikein toimi. Se tarvitsee itse asiassa 2 askelta. Ja sehän johtuu siitä, että se painepesurin tuottama pisara, kun on hyvin pientä, niin sehän ei lennä kovin pitkälle. Ja se on itse asiassa käänteinen tälle, että tämä pienen pisaran vajoamisnopeus, vajoamishitaus oikeastaan, jos näin voi sanoa, mikä on pienelle pisaralle savukaasun jäähdyttämisessä etu, niin se on sitten taas täällä pintojen jäähdyttämisessä haitta, koska se pisara, mikä me sinne ilmaan ruiskutetaan, niin jos se on niin pieni, että sillä on massaan nähden paljon ilmanvastusta, niin se ei koskaan saavuta sitä pintaa. No joo, tämä oli sivujuone tästä, mutta tällä on sellainen merkitys, että kun me lähdetään jäähdyttämään tuommoista niin kuin energiavaraston akkustoon, niin toivottavasti pystyin perustelemaan tällä kohtuu pitkälläkin johdatuksella siihen, että me tarvitaan isompia pisaroita kuin niitä hyvin pieniä. Että me tarvitaan vähän isompi pisarakoko, jotta se pisara lentää perille asti, jotta me saadaan se niin kuin riittävä jäähytys niin kuin teho. Ja se, millä sitä nyt on sitten niin kuin me on tässä tehty ja treenattu, niin on pistosuihkuputki. Pistosuihkuputkessa joko suunnattava tai sitten tavallinen, molemmissa niin kuin käytetty paine tietysti on semmoinen, millä me pystytään säätämään jossain määrin pisarakokoa. Että kun painetta kasvatetaan, sen lähtevän veden lähtönopeus kun kasvaa, niin se aiheuttaa samalla siihen semmoisen, että sen ilmanvastus kasvaa ja se pisaroituu nopeammin. No, ei mennä ehkä sinne, mutta olennaista on se, että käytetään jotakin, millä se vesi saadaan oikeasti lentämään perille asti. Ja tässä nyt voisi sitten, niin kuin, en mä tiedä, onko tämä nyt niin kuin väärin näin sanoa, mutta että sitten esimerkiksi ehkä semmoisen korkeapainejärjestelmän tai sammutinleikkuri, joka tuottaa hyvin pientä ja kaasujen jäähdyttämiseen erinomaista pisaraa, tai mikä tahansa muu, mikä tuottaa erinomaisen pientä pisaraa, niin sen käyttäminen ei ehkä ole paras mahdollinen. No se, miten me on sitä tehty, niin tässä treenattu ja kuuntelen mielellään niin kuin teidän ajatuksia, niin me on tehty ihan yksinkertaisesti konttiin reikä, ja on koetettu myös mainostaa semmoista kovinkin paljon tai suht aktiivisesti, että jotta me tiedettäisiin, mihin se konttiin porattava jäähdytysreikä tehdään,
tässä tilanteessa, kun se palaa, niin se pitäisi olla etukäteen merkattu. Ja tuossa julkaisussa, mihin tämä kaikki perustuu, niin siellä on semmoinen pätkä kuin suositukset, missä on sanottu, että pitäisi olla etukäteen merkattu läpäisykohta, jotta me pystytään turvallisesti ulkoapäin jäähdyttämään sitä konttia, jos tarve vaatii. No mitä me haetaan tällä, niin me haetaan niitä pintojen jäähtymistä, jotta se palo ei leviä moduulista toiseen. Hirveän paljon muuhunhan me ei pystytä oikein niin kuin siihen, että me jäähdytetään niitä pintoja. Ja tuossa nyt on semmoinen video, mitä on joskus tehty tuommoista testiä, niin näytän pois poikkeen, toivottavasti se näkyy sinne. Niin tämä nyt on tehty ihan tämmöisellä tavallisella magneettiporalla, mutta voi tehdä, siis menee normikontista kyllä tuommoinen hyvä terä läpi, ihan normiakkuporalla, ei tarvitse magneettiporaa siihen. Tässä ei ollut meillä vettä siinä vaiheessa käytössä, kun me tätä tehtiin, niin me ei ole jäähdytetty, mutta poraamista olisi hyvin suotavaa jäähdyttää vedellä ihan jo sen takia, että ei haluta tässä nyt tuottaa niitä kipinöitä, millä se tussautettaa ilmaan se kontti viimeistään, eli toisin sanoen ei haluta kipinöintiä tuosta. Mutta tässä on käytetty sitten tätä suunnattavaa pistosuihkuputkea sillä ajatuksella, että sillä pystytään sitten niin kuin suuntaamaan sitä vettä niihin akkumoduleihin, ja tietenkään me ei nyt välttämättä tiedetä, että mikä niistä moduleista on, että aika lailla summassa me joudutaan edelleenkin suiskimaan sinne vettä, mutta ehkä siitä nyt jotain hyötyä voisi jopa olla. Okei, tämä nyt ehkä sitten, jos me muistellaan sitä näiden sessioiden ensimmäisiä vaiheita, niin tämä on ehkä sitten sieltä nelikenttämallista, niin voisiko tämä olla tämmöinen defensive interior, eli puolustava sisäänsammuttaminen, niin sisällä mennään tavallaan sammuttamaan ja koitetaan, että se ei siellä sisällä etene asiasta toiseen se palo, eli niin kuin akkumoduulista toiseen. Mutta pitää sanoa, että onneksi ei koskaan ole vielä ollut sitä tilannetta, että tämmöistä tarvitsisi käytännössä kokeilla, mutta tietysti päivältähän se lähempänä on. Okei, olipas meillä sitten mitäs täällä meillä, tuo lähtee. No siinäpä se oikeastaan olikin. Minä olen niin näköjään huomattavan nopea. Minä karsin tuosta aikaisemmasta materiaalista sähköautoihin liittyviä asioita aika rankalla kädellä pois. Ihan sen takia, että mä ajattelin, että tämä ei 2 tuntiin onnistu muuten mitenkään, mutta nythän me ollaan hyvin etuajassa. Että ainakin kysymyksiä ja keskusteluja, niin niille ainakin aikaa nyt jäi ihan tosi hyvin. Tai ainakin melkein puoli tuntia. Jes, mahtava homma. Siitä voi itse kukaankin napata yhteystiedot talteen ja sitten kun yhteystiedot on sitä napattu talteen, niin voi vaikka Jaankin päättää, niin saadaan vastaajien ja puhujien kuvat isommaksi. Katsotaanpa täältä, että mitäs meillä on nyt sitten uusia. Nyt sitten, jos on kysymyksiä, niin kättä nostamalla saa puheenvuoron. Täältä minä niitä jaan. Hämäläisen Petri on jakanut ilmakuvan tuommoisesta Yllikkälässä sijaitsevasta 30 megawatin akkuvarastosta. Siellä on 10 konttia ja keskellä on pieni sähköasema ja muunta. Ja viereen on tulossa toinen tehokkaampi ja kommentoi vielä, että näitä on tulossa ympäri Suomea. Sitten on Pöyhä Janne kysynyt, että miten suuri riski sammuttajalla on saada sähköisku, kun vedellä sammutetaan akkupaloja. Ja ehkä ylipäätään voisi näistä akkupalojen ja energiavarastojen sähköiskuriskistä ja muista vaaratekijöistä puhua, että onko siellä muuta sitten se kaasun ja räjähdysvaara on, mutta miten se sähköiskuvaara siellä? No sehän on nythän me niin kuin meidän etu, ainakin jos nyt puhutaan niin kuin autopuolelta ja yleensäkin, niin meidän etuhan on se, että me käsitellään niin kuin tasajännitettä. Ja tarkoittaa siis toisin sanoen sitä, että toisin kuin vaihtojännitteessä, että kun sä otat kiinni siitä vaihejohdosta, niin silloinhan siitä tulee kyllä kynsille riippumatta siitä, että missä se nollajohdin on, mutta niin nythän meillä näissä sähköautoissa, niin meidän pitäisi käytännössä päätyä itse osaksi semmoista virtapiiriä, joka kulkee niin kuin sieltä akun plusnavasta ihan niin kuin koko matkan sinne miinusnapaan.
niin yleisesti ottaen se on hyvin hankalaa niin kuin päätyä siihen tilanteeseen onneksi. Eli sitä tapahtuu hyvin. En ole kuullut, että semmoista olisi koskaan tapahtunut. Ja tuossa kun katsoin noita, jos nyt on EV FireSafe niin kuin materiaaleja, niin sielläkin oli, että ei ole yhtään semmoista niin kuin todennettua tai dokumentoitua tapausta, jossa olisi saatu siitä sähköisku. Siellähän on niin jo akun sisällä, jos puhutaan nyt siitä sähköautosta, se ehkä eniten kiinnostaa, niin siellähän on akun sisällä on jo erotin, joka laukeaa silloin, kun sillä törmätään esimerkiksi johonkin. Ja toisaalta, jos me otetaan sieltä sitten semmoinen sulake irti, niin silloin se erotin aukeaa, ja silloin ne korkeajännitekomponentit on jo automaattisesti niin kuin, virrattomia. Mutta jos ne ei ole virrattomia, niin käytännössä, kun siellähän kulkee aina 2 kaapelia rinnakkain, sähköauton korkeajännitejärjestelmää ei ikinä ole maatotettu runkoon toisin kuin se 12 voltin mukavuusjärjestelmä. Eli se on aina 2 kaapelia plus ja miinus kulkee sieltä, missä ikinä sitä tarvitaankaan. Ja nyt, jotta me päädyttäisiin niin kuin niiden väliin, niin niiden molempien kaapeleiden pitäisi olla ensinnäkin paljaana yhtä aikaa. Ja meidän pitäisi jotenkin onnistua sillä tavalla, että me saadaan niin kuin joku raaja tai työkalu toiseen niistä kaapeleista ja sitten toiseenkin joku raaja tai työkalu yhtä aikaa, niin sitten se onnistuisi. Eli se on hyvin, miten se nyt sanoisi, marginaalinen tai olematon se todennäköisyys, että tämä onnistuisi. Että melkein se täytyy olla tarkoitushakuista sitten, että ja toki sitten muistetaan se, että meillä on suojavälineitä, että meillä on 1000 volttiin asti reitettyjä työkaluja ja sitten ihan hyllytavarana saa rautakaupasta tai ainakin hyvin varustautuneesta rautakaupasta, niin saa 1000 voltin suojakäsineitä, jotka jo suojaa se käsine siltä sähköltä. Mutta tämä on kyllä kysymys, joka usein tulee esiin. Nythän tuossa sen verran taitaa tässä yhteydessä, kun ollaan Palopäällystöliiton järjestämässä tilaisuudessa, niin saa ehkä mainostaa, että jos teillä niin kuin kysymyksiä on näistä ja ihan oikeille asiantuntijoille haluatte niitä esittää, niin tuossa toukokuun 22.–23. päivähän on tämmöinen Palopäällystöliiton tilaisuus, joka nyt toivottavasti saadaan toteutumaan, eli Energy Safety Transition Forum, joka niin kerää sitten ulkomailta ihan niin kuin eturivin nimiä, myös nimenomaan näihin sähköasioihin vastaamaan, että siihen voi vielä ilmoittautua, ja ilmoittautumisaikaa on tässä, miten se nyt olikaan, ensi viikon alkuvaiheeseen, niin Palopäällystöliiton sivuilta löytyy ilmoittautumislinkki, ja toivotaan, että saadaan sinne ilmoittautuneita riittävästi, niin pystytään se tilaisuus järjestämään. Niin siellä on sitten ihan tämä sähköautojen ja tämän niin kuin sähköturvallisuuden, se on niin kuin yhtenä omana topiikkinaankin, että on minua viisaampia ihmisiä kertomassa siitä. Mutta tämä on niin kuin minun näkemys, että kyllä hyvin epätodennäköistä on, että se sieltä voi sähköiskun saada. Energiavarastoissa sitten on taas niin moninaisia ne rakennejärjestelmät, että niistä on niin kuin ei minun kompetenssi ei riitä sanoa, että miten mahdollista se siellä on, koska siellä on paljon muuntajia ja muita, että miten ne sähköt siellä kulkee paikasta toiseen, niin niiden osalta minun on pakko sanoa vaan, että tiedän, että sähkö on sinistä ja sattuu. Kyllä, kiitos. Täällä on sitten keskusteltu näistä energiavarastojen sammuttamisesta ja on myös mainittu sitä, että makevesi ei juuri sähköä johda, mutta että pelastustoimen tehtäväksi ja onnettomuuksien ehkäiseminen etenkin rakennuslupavaiheessa ja palon leviämisen estäminen varastosta ympäristöön ja sitten pohditaan sitä, että eikö näihin kennosta räkkeihin voisi määräysperusteisesti saada kuivanousut valmiiksi putkitettuina, jolloin pelastushenkilöstön tehtäväksi jää veden syöttäminen tähän linjastoon ja räkit jäähtyisivät kerralla ja sen energiavaraston rakenteet ovat piloilla ja tätä komppaillaan, että se riittäisi. Sitten täällä oli kysymys, että onko tässä
tällä aihepiirillä yhteyksiä tähän aurinkosähköjärjestelmien kanssa tapahtuvaan sammutustoimintaan? Osaatko tähän aurinkosähköjärjestelmään kommentoida? Niin, no joo, ensinnäkin tuohon, niin oikeastaan se kuva, mitä katsottiin, tässä video, mitä katsottiin siitä räkistä, niin siinä oli just tämä periaate, että siellä on niin syöttö. Siinä nyt syötettiin siinä videolla vaahtoa sinne, mutta just tuo periaate, että jokaiseen moduuliin syötetään niin sitä sammutetta ja sillä tavalla se saadaan kyllä sammumaan. Ja jos tuommoisen niin pystyisi niin kuin sinne vaatimukseksi asettamaan, niin tämähän ratkaisisi hirveän paljon ongelmia. Se että minun kompetenssi ei riitä siihen, että osaisin arvioida, että voiko semmoista vaatimusta niin esittää. Ja nyt kun tähän vastasin, niin minä unohdin sen toisen kysymyksen. Joo, toinen kysymys liittyy tähän aurinkosähköjärjestelmiin ja niihin, onko näillä yhteyksiä tai muuta tai mitä herättääkö jotakin ajatuksia aurinkosähköjärjestelmien sammutustoimintaan tai jos on tulipaloja sellaisessa rakennuksessa, missä on aurinkosähköjärjestelmiä ja mahdollisesti myös tietenkin energiavarasta siinä yhteydessä. No joo, siis aurinkosähkö niin asioita me nyt ei ole tässä julkaisussa hirveästi käsitelty. Toki siellä taisi olla, olikohan siellä jotakin siinä sammutustekniikan julkaisussa, niin aurinkopaneeleiden osalta tietysti on niin kuin tavallaan ongelmallista se, että nehän tuottaa sitä sähköä koko ajan ja niitä on niin kuin jossain määrin hankala niin kuin lopettaa sitä sähkön tuotantoa. Että on jotakin tämmöisiä tuotteita, muistaakseni nimeltään PV-stop, jota pystyy ruiskuttamaan sen paneelin pinnalle, että tavallaan niin kuin yö tulee ja sähkön tuotanto loppuu siitä paneelista, mutta tietysti jos niitä on paljon, niin se on tekemätön paikka että tavallaan niin kuin se riski niissä on se, että siinä palon tilanteessa, että kun ne tuottaa edelleenkin sitä sähköä ja me joudutaan siellä sammutustoimenpiteitä tekemään, niin se on niissä aito riski. Niitä on toteutettu eri tavalla. Hyvät toteutukset semmoisia, että kun ne paneelit on niin sanotusti stringissä, että niitä on peräkkäin, niin hyvissä toteutuksissa niissä on erottimet joka paneelin välissä, että ne saadaan kaikki niin kuin puotettua eroon toisistaan. Sen jälkeen se jännite putoaa niin pieneksi, että se on niin kuin vaaraton, mutta huonossa toteutuksissa voi olla, että tämä ei onnistu. Ja sitten tietysti aurinkopaneeleiden osalta nyt yksi sellainen ongelma on se, että jos ne on niin sanotulla harjakatolla ja siellä palaa, niin ne aiheuttaa sen riskin siinä, että kun ne putoaa sieltä alas, jos siellä sattuu olemaan alla, niin se on tietysti yksi riski. Ja sitten ehkä en tiedä, onko hirveän tavanomaista Suomessa, mutta maailmalta on myös niitä raportteja siitä, että semmoinen isohkon aurinkopaneeli installaation palo, niin siinä on semmoinen ongelma, että se nostaa ilmaan sitä lasia siitä aurinkopaneelin, kun siellä on lasi ja kun se lasi särkyy ja siinä on kovaa noste tietysti palosta aiheutuen, niin sitten niitä sataa niin kuin pitkän matkan päähän johonkin pellolle, jossa sitten lehmät syö niitä ja siitä tietysti aiheutuu sitten kipua ja kärsimystä ja tämmöisiä, että nämä nyt on ehkä ne, mitä sieltä aurinkopaneelimaailmasta tulee niin kuin ensimmäisenä mieleen näistä riskeistä, mutta toisaalta niin aika useinhan siellä on tuo akkujärjestelmä sitten jollakin tavalla niin kuin mukana. Yes. En tiedä, saanko tuosta kysymyksestä ihan kiinni, mutta savolaisena vastasin joka tapauksessa. Joo, kyllä ainakin itse ajattelen, että siinä oli sitten vastaus ihan hyvä. Tässä on sitten suurjännitteisiin liittyviä muistisääntöjä on täällä chatissa kirjoitettu ja myöskin tuleva asetus, joka tulee tänä syksynä voimaan ja pitää olla testattu turvallisuus leviämisen estämiseksi akkukemialla ja rakenteellisesti lienee tehokkain tapa onnettomuuden estämiseksi ja seurausten pitämiseksi vähäisenä. Tähän liittyy myös pelastustoiminta. Lisää artikkelakohtia, sisällytettävä ohjeet siitä, miten toimia, jos tunnistetaan vaaratekijät, kuten tulipalo tai räjähdys toteutuisivat. Näitä on sitten niin tulossa. Mulla on muutama kysymys tänne tullut vielä itsellä. Vielä yleisölläkin on mahdollisuus
viittailla ja pyytää puheenvuoroa myös. Chatissa kovaa keskustelua. Joo. Saanko vastata yhden kysymyksen, kun sitä ei kukaan vielä esittänyt, mutta kun en muistanut sitä laittaa tuonne materiaaliin, niin yksi olennainen juttu, jos olette näiden varsinkin tuon luvittamisen suhteen niin kuin tekemisissä, niin kuin akkuenergiavarastoissa yksi tärkeimpiä juttuja on hallittu paineenpurku, jos siellä jotakin tapahtuu. Ja tiedän, että ainakaan noissa ihan ensimmäisissä, mitä on tullut, niin näin ei ole. Eli niin siellä ei välttämättä ole otettu huomioon sitä, että sinne syntyy tämmöinen räjähdyskelpoinen, tässä sanotaan syttymiskelpoinen ilmakaasuseos ja siitä sitten deflagraatio ja paineen nousu. Niin jos olette näiden asioiden kanssa jotenkin tekemisissä, niin toiminnanharjoittaja, oikeastaan kuka se rakentaa, niin se pitäisi velvoittaa, että sinne tehdään niin kuin riittävä paineenpurku ja niin mielellään katolle, ei sinne sivulle, jotta jos siellä on sammuttajia töissä, niin se paine tulee sitten silmille, niin mielellään katolle, niin se on jo yksi semmoinen niin kuin iso askel siihen sammuttajien turvallisuuteen. Ja ihan SFS-standardin mukaisesti voivat laskeskella sinne paineenpurkuaukkojen koot, niin se on iso turvallisuusharppaus sen suhteen, että ei tule sitten niitä sen paineen aiheuttamia työtapaturmia. Tätä ei kukaan kysynyt, minä odotin sitä kysymystä. Mulla oli valmis vastaus, päätin vastata, sori. Joo, ja ajattelin myös näin, että en osaa itse sanoa, että pystyykö velvoittaa jälkikäteen, mutta varmaan kannattaisi suositella, jos tämmöisiä kohteita on tehty ilman paineenpurkua, että se sitten sinne tehtäisiin jälkikäteen. Sanoit, että suolalla voi jouduttaa sitä akun purkautumista ja muutenkin se kestää pitkään, niin onko meillä mitään tapaa varmistaa sitä, että se akku olisi purkautunut loppuun? Pystytäänkö sitä mittaamaan sitten jossain vaiheessa tai muuten sillä tavalla, että me pystyttäisiin tietämään, että se akku on kokonaan kuollut? Litiumiakussahan tuppaa olemaan jännitettä, vaikka se auto näyttää, että akku on tyhjä. Joo, niin, jos ajatellaan, että se on niin kuin upoksissa, niin en oikein tiedä, kyllä valitettavasti en keksi, että miten se pitäisi käytännössä nostaa sieltä pois ja niin ottaa sitten niin kuin esimerkiksi huoltoerottimesta ja mistä sieltä nyt sitten saakaan, niin kuin, se on tietysti siinä on sellainen ongelma, että se niin kuin, ei ole työtä, jota voisi niin kuin ajatella, että pelastuslaitoksen henkilöt tekee, koska sehän on sitten tämmöistä minun mielestä enempi huoltotyötä. Ja näissä kovissa jännitteissä niin pitäisi olla sitten siihen perehtynyt henkilö, jolla on pätevyys tehdä se. Me on ollut jo keskustelua ihan siitä, että voidaanko me niin kuin ajatella, että me sen niin kuin vaikka kolaritilanteen aikana, että voidaanko me silloin, jos siellä on jotakin, missä me epäillään, että on jännitetty, voidaanko me niitä mitata. Niin siitäkin on tullut keskustelua jo, että se olisi niin kuin työ, mitä pelastuslaitos ei saa tehdä pelastuslaitoksen koulutusta litiumakuista näiden sammuttamista. Pistetäänpä tuolta mykistä. No, nyt. Niin, että sekin on vähän semmoinen rajatapaus, että mitenkä paljon me voidaan semmoista niin sanotusti sähköteknistä mittausta tai muuta vähän sähkötyöksi miellettyä edes tehdä siinä niin kuin vaikka liikenneonnettomuus tai siinä palotilanteessa. Niin sitten jos sen palotilanteen jälkeen niin kun halutaan mitata sieltä, niin mä kyllä melkein sitten sen jo helposti heittäisin sinne jonkun autokorjaamon, jossa on aidosti siihen koulutettuja henkilöitä, niin heidän tehtäväksi. Yes. Ja vähän samaan teemaan liittyvä asia. Mä olen siis itse nähnyt ja kuullut esityksen tästä ihan siis pienten, se oli tämmöinen potkulauta, mitä oli ladattu sisällä ja sieltä oli sitten tapahtunut tämä terminen purkaus ja se oli päässyt sitten ihan räjähdysmäisesti
syttymään ja sieltä oli ikkunakarmit mennyt ja tämmöinen kiviseinä tiilet oli pullistunut ja se on niin raju ollut se pelkästään tämmöisen potkulaudan aiheuttama reaktio, niin pystytäänkö me jotenkin mittaamaan sitä, jos se kaasu vuotaa sinne, että onko meillä jotakin semmoisia ihan vaikka kotikäyttöön soveltuvia varoittimia, mitkä periaatteessa on niin palovaroittimia, mutta tämmöistä termisen purkauksen kaasuja varoittaisi, jos niitä lähtee purkautumaan. Onko näihin mittareita olemassa? No siis jos ajatellaan niin kuin kotikäyttöön, niin, jonkunlaisen semmoisen varoituksenhan saa niin kuin häkämittarilla, että siinä kaasussahan on varsin paljon häkää ja niin se tämähän ei ole mikään pommin varma eikä oikeastaan muutenkaan hirveän varma menettely, että jossakin vaiheessa se häkämittari varmasti sitten varoittaa, kun sitä kaasua on purkautunut riittävästi, mutta se, että tapahtuuko se ennen kuin sitä on niin paljon, että se voisi muuten syttyä, niin sitä on aika mahdoton sanoa. Ja kaikki tämä perustuu siihen, että se kaasu kautta aerosolikoktaili, mikä sieltä akusta vapautuu, niin se riippuu hirveän monesta tekijästä. Se riippuu siitä akkukemiasta, sen akun lataustasosta nyt sitten meillähän pelastustoimessa on syttymisvaaramittari, jolla me voidaan kyllä kohtuudella sitä mitata. Mutta täytyy muistaa se, että nämä mittarit ei ole, tai joku mikä se nyt oikein nimi onkaan, kun en voi Traeger-mittaria ääneen sanoa, mutta mitä pelastusopistolla käytettiin niitä laatikoita. Monikaasumittari, joo, kyllä. Ja voit laittaa äänitteeseen piip sille, kohan missä mainittiin taas joku tuotemerkki, niin mehän mitattiin niillä ja niillä saatiin ihan hyviä tuloksia, vaikkakaan se ei välttämättä siinä kohden mittaa, kun sitä esimerkiksi sitä häkää tai sitten niin kuin syttymisrajaa. Jo vuonna 2019 yhdessä semmoisessa kansainvälisessä foorumissa siitä keskusteltiin, että onko niin kuin meidän pelastustoimen mittarit niin kuin luotettavia, ja siellä oli saksalainen professori, joka sanoi, että ne on suuntaa antavia, mutta ei riittävän luotettavia, ja tähän minä en ole vieläkään saanut niin kuin varsinaista vastausta. Ja se johtuu siitä, että ne niin kuin kaikki aineet siinä purkauksessa ei ole pelkästään kaasuja, vaan siellä on aerosolejakin, joka on näille mittareille ongelma, mutta se menee jo lillukanvarsiin. Mutta että niin kuin näillä mittareilla saadaan kyllä suuntaa antavia ja useassa tapauksessa ihan riittävänkin suuntaan antavia mittauksia aikaiseksi. Yes. Nyt ei muita kysymyksiä näitä olemaan. Minäkin olen oman kysymyspankkini täällä tyhjentänyt. Erittäin paljon kiitoksia Marko, älyttömän paljon kiitoksia taas monipäiselle yleisölle.